Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Pohjakosketus podcastiin. Pohjakosketus podcast, kausi 3, jakso 9. Mun nimi on Matti Vilgren. Ja mä oon Penttisen J.P. Toivottavasti teillä on hetki aikaa kuunnella puhetta futsalista ja alkuun meidän palautekanavat. Meidän mailiosoite on jalkapodcast@gmail.com. Instasta meidät löydät Pohjakosketus podcastina ja YouTubessa Pohjakosketuksena. Ja tykkäile ja seuraile meidän sometilejä, niin se auttaa meitä levittämään tätä meidän sanomaa entistä laajemmalle. Ja Spotifyssa voi tilata myös meidän kanavaa. Ja tällä kertaa meillä on vuorossa sitten jo perinteeksi muodostunut mestaruushaastattelu, jossa tällä kertaa mukana on naisten futsal-liigan mestarijoukkueesta Raifusta valmentaja Kalle Parkkari ja joukkueen kapteeni Ella Mäki. Tervetuloa molemmat mukaan. Vähän reilu viikko ollut aikaa siitä, kun voitti mestaruuden, niin mitä elämä on nyt poikattunut mestaruuden jälkeen? Sano vaikka Kalle tässä alkuun. Kiitos kutsusta ja on ollut hieno viikko ja hienot pelit tässä ja keväällä ja on kyllä ollut hieno fiilis ja en mä tiedä, onko tätä ihan kokonaan vieläkään oikein ymmärtänyt, että me ollaan oikeasti Suomen mestareita. Mites Ella, mä kuulin, että Kalle oli juhlinut yhden illan, mitäs teillä pelaajilla, niin oliko teillä vähän pidemmät juhlat? No ei ehkä vitti ihan yksityiskohtiin mennä, mutta kyllä siinä piti maanantaina ihan töihin mennä, että sillä jäi aika lyhyeksi, mutta oikeastaan samoin linjalla kuin Kalle, että on ollut kyllä hieno viikko ja aikalaisia sisäistyshommissa on kyllä mennyt, että pikkuhiljaa alkaa ehkä tajumaan, että Suomen mestareita tässä ollaan. Aivan loistavaa ja kiva, kun tulitte vieraaksi. Palataan teihin vähän myöhemmin, mutta otetaan ensin meidän perinteinen Mikä ärsyttää -osio. Ja tällä kertaa mä menen tässä Mikä ärsyttää -osiossa nyt tuonne kansainvälisen futsalin puolelle. Että tässä samaan aikaan, kun on pelattu naisten futsal-liigan finaaleja, niin on maailmalla pelattu myös muita turnauksia ja esimerkiksi Aasiassa ja Väli-Amerikassa on pelattu kyseisten alueiden naisten mestaruusturnauksia ja saatu selville nyt loppujen lopuksi kaikki naisten futsal- ja MM-kisoihin selviytyneet joukkueet, jota yhteensä 16 maata. Aasiasta emätejoukkue Filippiinien lisäksi pääsi nyt mestari Japani, Thaimaa ja Iran. Afrikasta kisoihin selvinnyt mestari Marokko ja Tansania. Väli- ja Pohjois-Amerikasta sekä Karibialta niin pääsi mestari Kanada ja Panama. Etelä-Amerikasta on selviytynyt mestari Brasilia, Argentiina ja Kolumbia. Oseanian mestari Uusi-Seelanti ja Euroopasta, joka oli ainoa, missä ei pelattu niin kuin mestaruusturnausta, vaan pelattiin erilliset karsinnat, niin kisoihin pääsi tosiaan Espanja, Portugali, Italia ja Puola. Ja hienoa, että on vihdoinkin saatu nämä joukkueet kasaan. Ja on ihan selvä, että näiden MM-kisojen myötä nyt on tullut paljon lisää naisten maajoukkuetta ylipäätänsä, mutta kyllä minua ehkä pikkusen ärsyttää se, että MM-kisoissa on nyt mukana semmoisia joukkueita ja maita, jotka ei ole pelannut mitään muuta, ei yhtään maaottelua ennen näitä esimerkiksi MM-karsintoja tai näitä mestaruusturnauksia. Eli käytännössä MM-kisoihin pääsi joukkueita, kuten Kanada, joka niin kuin on pelannut ikinä 7 ottelua, Panama on pelannut 5 ottelua, Tansania 4 peliä. Eli käytännössä niin kun pistät maajoukkueen pystyyn, pelaat jotkut pilipalikarsinnat tai pelit ja oot mukana MM-kisoissa. Kun vertaa tätä tasoa niin kuin vaikka Euroopassa tai Etelä-Amerikassa, niin on siinä niin kuin aikamoinen ero kaiken kaikkiaan. Ja sitten se, että tämä on hirveän tärkeä askel, että me saadaan uusi turnaus mukaan, saadaan uusia maita, mutta kyllä mä sanon, että joku Panama, Brasiliaa vastaan tai Argentiinaa vastaan tai Espanjaa vastaan tai näitä, niin aika rumat lukemat todennäköisesti tulee. Että kun miettii, että Euroopassa oli kunnon karsinnat, mukana oli 26 maata pelkästään karsinnoissa ja sitten siitä niin kuin 4 pääsee, niin vähän epäsuhta ehkä näissä maiden määrissä, mutta katsotaan, että se mua vähän ärsyttää, että maa joka on pelannut 4 peliä maajoukkuefutsalia, niin on mukana sitten tuolla MM-kisoissa. Mutta nämä on tärkeitä askeleita naisten futsalin kehittämisessä. Ota vaikka JPS kommentti, mitä sä ajattelet tästä? Toisaalta suht looginen
kehityskulku. Kyllähän miestenkin MM-kisoissa tällaisia pilipalimaita on mukana, että siis sinänsä se on tämä FIFAn linja yrittää viedä sitä joka periferiaan sitä lajia, joka on sinänsä ihan hieno niin kuin ajatus lajin eteenpäin menemisen kannalta, mutta sitten taas sitten kilpailullisuuden kannalta ei taas kauhean hyvä ajatus. Et siinä mielessä ehkä kilpailullisuus nyt häviää sen markkinoinnin edestä tällaisissa joukkueen valinnoissa, sanotaan nyt vaikka näin. Joo, ja onhan sitten sinänsä hyvä, että nyt 4 maata pääsee Euroopasta, niin seuraavat EM-kisat on sitten kuitenkin 8 joukkueen kisat Euroopassa, ja sinne on sitten huomattavasti paljon helpompi päästä. Onko Kallella tai Ellalla jotain ajatuksia tähän liittyen? No aika lailla just tolleen, mitä sanoitte, että itse en nyt henkilökohtaisesti ihan hirveästi tunne tansanialaista futsalia tai panamalaista futsalia, mutta voin kuvitella, että ei se ehkä niin kuin MM-kisatasolla semmoisia pelejä pitäisi tulla, että siellä 20-0 toinen maa ottaa turpaa, että eihän siinä välttämättä kauheasti järkeä ole, mutta sitten taas toisaalta niin kuin pitkällä aikavälillä se voisi taas palkita, että tuommoisiakin maita oikeasti pääsee isoihin kisoihin ja sitä myötä laji kehittyy. Niin. Onko Kallella mitään? No ei oikeastaan lisättävää ja nimenomaan aikatasailla ja JP-linjoilla, että se on sinänsä ihan hyvä, että niitä järjestetään ja nyt saadaan ne vihdoin ja viimein, niin mä oon siitä niin sit taas tosi tyytyväinen, että se vihdoin ja viimein naisille myös järjestetään. Ehdottomasti se on tosi tärkeää ja toivottavasti näkyvyyttä on paljon ympäri maailmaa, että se ehkä kannustaa sitten lisää maajoukkuetta tulemaan mukaan ja saamaan lisää näkyvyyttä sitten naisten futsalille ylipäätänsä. Vähän kattelin, YouTubesta löytyy esimerkiksi Afrikan mestaruusturnauksia, niin Tansania panosti muun muassa semmoiseen taktiseen erikoistilanteisiin, että kaikki hyökkäysalueen sivurajat niin ammuttiin täysiä maalille niin lujaa kuin saatiin. Ja no, he saavutti sillä Afrikan hopeita ja MM-kisapaikan, mutta siellä on aika paljon kehitysaskeleita vielä otettavana. Marokko siellä oli ylivoimainen ja se nyt tietysti ei ollut mikään yllätys. Joo, mennään sitten päivän itse asiaan. Eli te olette täällä sen takia, että te voititte mestaruuden ja me voitaisiin ensin aloittaa tässä ihan yleisillä kysymyksillä niin kuin teille molemmille. Ja sä voisit itse asiassa JP vähän aloittaa näistä kysymyksistä. Joo, mennäänpä aloitetaan Kallesta. Ja Kalle, sulla on sinänsä siis niin kuin valmentajana aika mielenkiintoinen tarina. Futsal-valmentajanakin kylläkin, mutta muutenkin valmentajana, että sä oot aloittanut isävalmentajana ja sitten sitä kautta lopulta oot niin kuin päätynyt seuraan töihin ja sitten innostunut sitä kautta futsalista ja kouluttautunut alalle ja lopulta sä oot niin kuin kouluttautunut valmentajaksi ja nyt sä oot ammattivalmentaja, voi kai silleen sanoa periaatteessa, tai seuratyöntekijä, valmennuspäällikkö. Mikähän se oikea titteli nyt sulla onkaan, mutta summapa sitä sun urapolkua hieman, että miten niin kuin tähän on päädytty? Kuinka kauan meillä oli lähetysaikaa? Tosiaan oma tyttären kautta oikeastaan niin lähtenyt tosiaan se sieltä Nappulaliigasta ja samaisesta Nappulaliigan kyläjoukkueesta kuin Ella sieltä Kuloisten Tiikereiden mailta ja niin siitä lähdettiin oikeastaan siitä kokonaisvaltaisesti. Oli yrittäjänä tosiaan siinä noin 18 vuotta ja tapaturman kautta sitten päädyin tänne, että Leena Alleni mut silloin sitten niin kuin sai ylipuhuttua seurapuolelle ja sitä kautta sitten innostui siihen ja oikeastaan 2017-2018 oli ehkä siihen niin kuin futsaaliin sitten se isoin juttu ja 2016 olen sitten niin kuin ollut jo koko päivä duunissa tässä ja aloitin silloin niin kuin opinnot silloin täällä niin sanottuna valmentamaan ja urheilupuolelle ja Erikkilässä pääsin silloin opiskelemaan, itse asiassa oli vähän niin kuin pilottina vielä sitten se niin sanottuna LATTI-puolen, eli lasten ja nuorten puolelle ja liikunnanohjaajan tutkimus ja muut kaikki, niin oli todella hienoa, että pääsin sen tekemään Eerikkilässä ja pelkästään jalkapalloa, mikä tänä päivänä ei olisi mahdollista ja pääsin sitä kautta sitten tekemään sitä oikeasti opiskelua siihen niin kuin jalkapallopuolelle, ammattivalmentajapuolelle, niin toki sitten futsali 2017-2018 tosiaan oli se isoin niin kuin semmoinen ehkä meillä seurassa, että silloin tämä Tiulehtoset ja kumppanit silloin sai napattua Suomen mestaruus silloin 17-18 kaudella ja tytöt 15 sarjassa ja siitä oikeastaan se lähti sellainen, että tajuttiin niin kuin seurassakin, että ei hitto, että tämä voisi ollakin se meidän juttu ja tai oikeastaan niin kuin tyttöpuolella enemmänkin ja
siitä sitten, ja silloin itse asiassa, missä Ella pelasi silloin naisten edustuksessa jo ja muuta, niin siellä sitten taas tytöt tai naiset nousi silloin naisten ykköseen, taisi olla siitä sitten seuraavana vuonna vai oliko se jopa samana vuonna, ja sitten siitä lähdettiin sitten taas sitä kautta myös kehittää sitä meidän kokonaisvaltaista pelaamista ja muuta. Toki aika kaukaa oltiin sitten tästä, mitä nyt ollaan ja niin poispäin, että on ollut kyllä aikamoinen niin kuin retki tässä ja ollut kyllä hieno saavutus ja tosiaan 5 vuotta, oikeastaan 5,5 vuotta tulee niin kuin mulla niin kuin naisten päävalmentajana ollut mukana ja sekin sattumaan kaupalla meni niin, että Jarkko Malka oli silloin naisten päävalmentajana ja hän sairasteli silloin jonkun verran ja muuta ja sitten ehkä hiukan ehkä sitten oli takki tyhjä myös ja niin poispäin, niin sitten hyppäsi silloin auttamaan silloin siihen puoleksi vuodeksi, että säilytettiin niin sanottuna naisten ykkösen paikka silloin ja sitten seuraava kausi sitten olikin täyskausi naisten kanssa myös ja niin myös P-tyttöjen kanssa T18-sarjassa ja 15-sissa ja siitä oikeastaan se oli niin kuin aika upea kausi sitten ja noustiin silloin sitten vielä kauden päätteeksi. Sekin oli semmoinen niin kuin opintoretki sieltä, että ihan KPV:tä vastaan oppiretki oli siinä esimerkiksi sellainen, mikä on jäänyt mulle niin kuin ainakin silleen niin kuin akilleen kantapääksi oikeastaan, että 6-2 vajaa 5 minuuttia ollaan johdossa ja me hävittiin silloin se peli silloin 7-6 varsinaisella peliajalla ja taas me oltiin selkäseinää vasten ja voitettiin kotona sitten 2-1 taisi olla ja sitten lähdettiin vielä 3. kierrokseen sitten ja nämä likat voitti, taisi olla 4-2, taidettiin voittaa silloin sitten se, en muista ihan tarkkaa tulosta, mutta se on ollut niin kuin huikea tarina siitä ja sitten liigakausi siitä eteenpäin ja se on pelkkää opintoa ollut joka vuodesta eteenpäin, joka kuukaudesta, viikosta ja ollaan kiukuteltu ja ollaan naurettu ja ollaan itketty ja ollaan tehty vaikka mitä ja ollaan nyt Suomen mestareja. Pakko vielä sanoa tuohon, että vaikka sä puhut sitä niin kuin pitkänä aikajänteenä, niin se 5 vuotta ei oikeasti se aika lyhyt aika vauhdilla siellä niin kuin sitä nousua on tehty sinänsä siis. Ellalle jatkokysymys nyt hyvin, kun Kalle ton tarinan tuossa maalaili, niin sä oot pelannut Raifussa 4 sarjatasolla, futista ja futsalia, molempia 4 eri sarjatasolla, ja sulla on ollut aika hyvä paikka nähdä nyt se kehittyminen sieltä itse asiassa jostain harrastesarjasta melkein asti jopa kohti sitä, tätä mestaruutta, niin miksi teidän kehitys on ollut näin nopeaa, ja niin kuin, mihin se on perustunut? Se on itse asiassa hauskaa, että sä mainitsit, se niin tuntuu jotenkin pitkältä ajalta, vaikka sitten toisaalta eihän se loppujen lopuksi ole kauhean montaa vuotta sitten taas kestänyt, mutta mä en osaa sanoa, mikä se meidän yksi juttu, että siihen on varmaan niin kuin johtanut tosi moni asia, että totta kai meillä on tosi hyvä ollut se juniorikehitys sieltä, että ollaan saatu sieltä nostettua monta hyvää pelaajaa tuohon meidän rinkiin, jotka on nykyään ihan siis yksi, vaikka jos miettii Stella Envenä tai Tekla Valkeapää, ketkä on molemmat tosi nuoria, hyviä, taitavia pelaajia, niin esimerkiksi he nyt on tässä tullut vasta viimeisenä 2 vuotena liigaporukkaan mukaan. Ja sitten kyllä se meidän niin kuin ehkä semmoinen joukkojen sisäinen fiilis ja asenne on se, että kaikki on koko ajan valmiita ja halukkaita kehittymään ja oikeasti kehittää sitä peliä ja kaikki on siinä niin kuin täydellä sydämellä mukana, niin se on varmaan ollut myös semmoinen iso juttu. Te huipensitte tämän kauden mestaruuteen. Jos mennään pikkusen nyt ajassa taaksepäin ja mennään viime vuoden pudotuspeleihin. Ja pelasit tosi hyvän runkosarjan, sijoitit 3. HIFK ja Ylöjärven Ilveksen jälkeen. Silloin teillä oli 47 pistettä, maalierolla 88-42. Sitten välierissä vastaan tuli Ylöjärven Ilves ja tipuitte silloin suoraan 3 pelissä. Okei, sen kuulostaa tylyltä, että suoraan 3 pelissä, mutta ensimmäinen peli meni jatkoajalle ja 3. päättyi vasta rankkareilla ylipäätänsä. Voisi ajatella, että teillä ehkä vielä tuolla on niin kuin kokemus riittänyt. Mitä ajatuksia nyt vuotta myöhemmin niin tuosta sarjasta ja tavallaan myös se, että kuinka paljon sen häviäminen sitten vaikutti teidän valmistautumiseen tai siihen, että miten te pärjäsitte tänä vuonna
kyllähän saitte pronssia viime vuonna, se oli tosi hieno saavutus, mutta kaiken kaikkiaan tavallaan, että miten se vaikutti tavallaan se välierissä häviäminen tähän kauteen, niin miten Kalle vaikka aloittaa? Joo, no kyllähän se totta kai niin kuin vaikutti varmasti niin kuin monellakin tavalla meidän niin kuin tähän kauteen ja hampaankoloa jäi paljon ja haluttiin niin kuin enemmän, mutta kyllä se oli varmaan ehkä siinä just nimenomaan se kokemus ihan niin valmennuksella kuin meillä pelaajilla ja kaikilla, että päästiin ensinnäkin noin pitkälle, että ollaan niin oikeasti 4 parhaan joukossa ja päästiin niin kuin taistelemaan mitalista, mikä sitten loistavasti sitten loppujen lopuksi vielä taisteltiin se. Ja no, kyllä mun mielestä sen ehkä niin kuin taktinen osaaminen ehkä mutta kyllä fyysisyys tuli ja fysiikka oli ehkä se isoin kulmakivi niin kuin siinä, että me ei oltu ihan valmiit niin kuin sit loppujen lopuksi sit siihen niin kuin vauhtiin ja mitä siitä playoffeissa sitten oikeasti niin kuin tarvitaan. Ja sitten kun pelit venyy myös jatko-otteluihin ja muihin kanssa ja kaikki tämä ja sitten se nuorten kokemattomien pelaajien tavallaan se puristaminen siinä, että jos ajatellaan, että mennään nyt sitten sinne raavitaan haavoja, niin jos ajatellaan, että Tiiu Lehtonen ei oikeastaan onnistunut siinä ja pistettiin tyhjistäkin ohi ja tolppaan ja niin poispäin, missä olisi oltu ratkaista se peli, ensimmäinen peli ja paljon sellaisia niin kuin pieniä nyansseja ja se kasvaminen tavallaan pelaajana ja joukkueena ja niin se niin kuin on ollut niin kuin ehkä se kulmakivi, että me ei oltu ihan niin valmiita vielä, me ei oikein tiedetty, että oikeastaan kukaan meistä, itseni mukaan lukien. Miten Ella näet sen, että minkälainen hyöty siitä viime vuoden välierätappiosta oli tämän vuoden noissa pudotuspeleissä sitten lopulta? Kyllähän siitä oli tosi paljon hyötyä. Ensinnäkin se, että me saatiin niin tiukka vastustaja siellä ja sitten, että ne pelit oli niin tiukkoja, niin se kuitenkin loppujen lopuksi, vaikka kaikissa otettiinkin sit häviöt, niin kyllä mä sanoisin, että tänä vuonna ehkä semmoinen iso asia, mikä on muuttunut viime vuodesta, on se, että me ollaan tuollaisia tosi tiukkoja pelejä tai vaikkapa yhden maalin häviöasemasta pysty kuitenkin sit viimeisillä minuuteilla kääntämään ne pelit meidän voitoksi. Ja siinä me ei vaan viime kaudella oltu valmiita, että me pelattaisiin ihan sinne viimeiseen hetkeen, esimerkiksi luettaisiin meidän ylivoimapelaamisen tai muuhun niin paljon, että me oltaisiin sitä kyetty tekemään. Ja se ehkä auttoi meitä ymmärtämään sen asian. Ja kyllä siitä on tavallaan myöskin se siluntuminen oli kyllä tosi kova. Joo, mä kuuntelin vielä tuossa, kun valmistauduin tähän lähetykseen, niin viime vuoden IFK-mestaruushaastattelu ja siinä Bruno Someru sanoi, että he olisivat toivonut Raifua vastaan finaaleissa, koska heillä oli jäänyt teistä hampaankoloon siinä sarjan aikana ja sitten he voittivat sitten Ylöjärven Ilveksen, mutta kyllä te on partioittava vihollinen silloinkin niin kuin IFK:lle ja tänä vuonna sitten menitte ihan loppuun asti ja nappasitte kannon mukaan. Miten muuten niin kuin te loitte tavoitteita tälle kaudelle, niin minkälaisia tavoitteita te loitte joukkueena ja muuttuiko jotain viime kaudesta? Aloitan vaikka nyt Ella pelaajien puolesta. Joo, meillä on ollut oikeastaan just nämä vuodet liigassa ollut aika nousujohteisia ja asetettu aina sellainen tavoite, mikä on parantaa sitä viime kauden tulosta ja siihen me ollaan myöskin päästy ja nyt jotenkin tämän 24-25 kauden alussa on tosiaan hullulta, että me oltiin saatu pronssia ja sitten me oltiin silleen, että uskalletaanko me edes niin kuin tästä asettaa tavoite ja oikeasti kirkastaa sitä mitalia ja kyllä me kuitenkin yhdessä päädyttiin siihen, että ei me nyt ainakaan haluta huonommin niin kuin sijoittua kuin viime kaudella, että sehän olisi niin kuin tavallaan kunnianhimotonta, niin kyllä me sitten kuitenkin sanottiin ääneen se joukkoina, että kyllä me halutaan sitten kirkastaa sitä mitalia, että vähintään hopea, mieluiten tietysti kulta. Kalle. Joo, kyllähän se pitkälti näin ja joukkueenahan me yleensä tehdään niin kuin ne kauden alussa ne tavoitteet ja käydään keskustelua ja meillä on hyvin tiivis niin kuin se koko joukkue ja muu ja pystytään tavallaan keskustelemaan niistä asioista. Toki mä oon hiukan maltillisempi aika usein näissä asioissa, että mä haluan mennä se step by step tavallaan, että ensinnäkin oli tavallaan kumminkin, niin kuin, että halutaan se playoffipaikka ja sitten kun se on varmistunut, niin sitten me otetaan yleensä sitten siinä kohtaa vasta ruvetaan tavoittelemaan sitten sitä kotietua ja niin poispäin. Ja toki se päällimmäinen haave ja unelma oli siellä kirkastaa se ja
ja kultaisella mitalilla varsinkin. Että totta kai se on ollut meidän joukkueen koko haave ollut koko liigauran aikana ja ollut se päämäärä kumminkin siellä kaiken takana. Ja kyllä se luotto ja juttu on ollut koko aika niin kuin itselläkin, että mä uskon, niin kuin, ja uskon edelleenkin niin kuin meidän jengiin niin kuin pystyy mihin vaan. Ja se on vaan tavallaan tullut siitä yhdessä joukkueena aina tehdä ne tavoitteet ja muut, ja koitetaan hiukan ehkä vähän silleen step by step, että mennään sinne ihan syvään päätyyn ensin. Joo, nyt kun tässä kuvailitte tavoitteiden asettelua ja muuta, niin teillähän oli, voisitteko vähän kuvailla, miten te valmistaudutte tähän kauteen, minkälainen teidän pre-season oli, koska teillähän on esimerkiksi sellainen erikoisuus, että teillä tosi moni teidän joukkueesta pelaa myös jalkapalloa, sitten saman seuran väreissä kylläkin, mutta sitten siellä on se jalkapallo myös, sanotaan vaikka tukilajina tälle joukkueelle. Ja miten sitä pre-seasonia suunniteltiin, valmennuksen osalta sitä kertoo, ja sitten minua kiinnostaisi myös Ellan näkökulma siitä, että miten se niin kuin kahden lajin yhdistäminen siinä jollain tapaa onnistuu, että miten se vaikuttaa siihen valmistautumiseen, tai miten esimerkiksi se jalkapallo tukee sit sitä valmistautumista futsaliin. Ja sitten teillä oli pieni reissukin, voitte kertoa siitäkin ennen kautta tuolla. Mä en tiedä, oliko se palkintoreissu edellisestä kaudesta vai valmistautumisreissu tähän kautta? Haluatko Ella aloittaa? No, voin mä aloittaa. No, mistä mä aloittaisin? Ehkä siitä jalkapallon ja futsalin yhdistämisestä. Onhan sen oikeasti rehellisesti sanottuna tosi hankalaa. Ja nyt etenkin sanoisinko viimeiset vuodet, kun ollaan oikeasti oltu siellä pudotuspeleissä, niin se on ollut ihan melkein niin kuin jopa mahdotonta, että siellä on mennyt päällekkäin pelejä ja sitten on ollut joitain semmoisia viikonloppuja, että on voinut olla vaikkapa toisena päivänä futsal-peli ja toisena päivänä futispeli, että ei se niin kuin käytännössä ole millään tavalla niin kuin järkevää. Ja nyt etenkin, kun pudotuspelit jatkuisi näin pitkälle keväällä ja sitten futiskausi sattui alkamaan aikaisemmin mitä normaalisti, niin meillähän on kausi alkanut jo niin kuin kauan sitten. Et just kun se joukkueen runko on se sama, niin nyt sitten tietty tuo futisjoukkoja on kyllä kärsinyt sit tosi isosti, kun siellä on kuitenkin sellaisia pelaajia mukana, ketkä ei pelaa ollenkaan futsalia ja haluaa keskittyä siihen futikseen, niin ei se ole missään tapauksessa optimitilanne ollut. Sitten taas jos miettii sitä pre-seasonia viime vuonna, niin no eihän sekään nyt varmasti mikään optimaalinen ollut, että siinä esimerkiksi semmoista fysiikka kautta ei ole samalla tavalla pystynyt pitämään kuin mitä muut jengit pystyy, että kyllä siinä menee keskittyminen aika lailla niihin futisjuttuihin ja futispeleihin, mutta sitten taas jos miettii hyviä asioita, niin kyllä sanotaan, että meillä on kyllä kunto tosi hyvässä kunnossa ja semmoinen peruskunto, kun oikeasti ruvetaan pelaamaan futsal-pelejä. Pallotatsit ei välttämättä niinkään, mutta kyllä ne sitten sieltä kuitenkin tulee nopeasti. Mutta kyllä sanotaan, että ne ensimmäiset pelit esimerkiksi otettiin Halikkoa vastaan aika semmoinen karmea tappio siinä heti alkuun silloin alkukaudesta, kun en muista kuinka monet treenit mahtoi olla siinä kohtaa alla. Joo, kyllä sanotaan, että Kallella on vaikea duuni nyt sitten taas ensi kauden pre-seasonia rakentaa silleen, että porukka on täydessä kunnossa sitten heti kauden alusta alkaen. Joo, kyllä niin kuin Ella jo tuossa sanoi, että ei se ole helppoa. Ja tämä on ollut tavallaan nyt, kun meidän nousujohteinen futsal-pelaaminen on ollut näin hienoa ja upeata, niin tavallaan se on myös vaikeuttanut tätä kokonaisuutta. Ja nyt tähän se tuli niin kuin nyt, voi sanoa niin kuin suoraan, että se tuli rehellisesti nyt niin kuin eteen tavallaan, että en ole kaikkien pelaajien kanssa edes puhunut tästä asiasta, koska me sovittiin, että ei puhuta jalkapallosta nyt, että keskitytään futsaliin täysillä ja annetaan kaikkemme sinne ja niin kuin tehtiin ja sen keskusteluiden aika on tässä lähipäivinä ja miten me tullaan se sitten jatkamaan ja miten me pystytään rakentamaan se tulevaisuudessa myös niin, että jalkapallo myös jatkuu meillä seurassa kokonaisuudessaan. Toki sarjataso on nyt niin kuin tähän nähden niin kuin liian kova jalkapalloon, jos me halutaan pelata tai jos meidän pelaajat haluaa pelata myös futsalia täysillä. Eli tässä nyt tullaan olla niin kuin siinä risteyksessä ensimmäistä kertaa nytten ja näin kahden lajin valmennuspäällikkönä ja seura-ihmisenä niin on niin kuin ikävä sanoa se näin, mutta jalkapallo on nyt meidän niin kuin kakkoslaji niin kuin tässä niin kuin tällä joukkueella ja luonnostaankin se on mun mielestä ihan oikeutettua. Tytöt on kumminkin nyt pelannut itse Suomen mestareiksi, niin mun mielestä se on niin kuin
oikeutettua myös näin, ja ollaan niin kuin huikeasti menty eteenpäin, niin, mutta kyllä mä toivon totta kai, että me jalkapallo jossain määrin siinä niin kuin jatkuu, mutta me hyödynnetään se eri tavalla nyt niin kuin siinä niin kuin just nimenomaan tuon kestävyyspuolella, että tehdään se eri tavalla. Olen hirmuisesti jo miettinyt näitä asioita ja pääni puhki niitä joutunut miettimään tässä, että miten me se saadaan. Ja, no, kestävyyden puolelta, niin kuin Ella sanoi, että ollaan hyvässä kunnossa oltu ainakin, mutta se pallotatsi ja muut, niin kyllähän me tullaan elokuussa sitten jo olemaan niin kuin futsalisalissa ja niin poispäin. Että kyllähän se, niin kuin, ei me voida ainakaan yhtään heikommin vetää sitä. Että se on niin kuin se kumminkin, että mieluummin parannetaan ja ehkä just tuohon fysiikkavalmennukseen nyt niin kuin lisäpointteja saadaankin tähän vuoteen, niin lähdetään sitä niin kuin rakentamaan vähän eri tavalla ja tulee erilaiset testaukset ja muut, mitä meillä ei ole niin kuin testauksia ehditty pitämään viime vuonna, tai oikeastaan meidän aikana oikeastaan nyt niin kuin futsal-liigahistorian aikana kauheasti mitään. Et nyt ollaan oltu niin kuin pelaajakehitystapahtumien ja muiden niin kuin, testauksissa ja niiden tiedoilla on oltu enemmän, mutta sitten meidän niin sanottuna aikuispelaajat on kärsinyt sitten taas siitä, ketkä ei ole sitten taas enää pelaajakehitystoiminnassa. Esimerkiksi vaikka Ella, niin ei olla sitten taas, ja sit jouduttu vähän niin kuin säästelemään sitäkin, että sit kun me pelataan jalkapalloa vielä tuonne tyyliin huhtikuuhun melkein, niin sitten siinä, että ei oikein voi kauheasti massijuoksutestejä kauheasti koko ajan vedellä, ja sitten meidän tarvitsisi kumminkin vuoroisesti sit valmistautua futsaaliin, niin se on aikamoista tasapainottelua, mutta se on ollut hienoa niin kuin sit taas tässä, että ollaan pystytty se vielä tekemään, ja lyön vetoa, että jos meidän olisi eri seurat olisi kysymyksessä, niin tämä ei olisi mitenkään mahdollistakaan edes. Että tässä on niin kuin ollut tavallaan se hyöty, että se on ollut jonkun käsissä ehkä näissä, mutta niin, että miten me ollaan se tehty ja rakennettu se toki. Ella kuuluu kapteenistoon kokonaisuudessaan, niin hirmuisesti kuuntelen kyllä heitä ja muuta, että mennään niin kuin aika paljon niin kuin pelaajalähtöisesti se sitten kumminkin, ja he kumminkin sen kokee ja kärsii myös sen, sen tuskan ja muu että niin mä tiedän, että siellä on hirveä palloa kumminkin pelata myös jalkapalloa, ja rakkaus siihen lajiin kokonaan kanssa on siellä aika iso, niin ei ole helppoa niin kuin tyttöjen puolesta ja naisten puolesta, että miten me se rakennetaan, mutta kyllä mä uskon ainakin, että toi futsali on tällä hetkellä se ykkönen niin kuin suurimmalla osalla kumminkin. Joo, sano vaan Jipe. Joo, ei menisi just sanoa vaan, että toi, niin kuin sinänsä, siis sehän on ollut tietyllä tapaa teistä lähtöisin, ja sit varmasti olette saanut kyllä käytettyä niin kuin molempien hyvät puolet siihen, että se on niin kuin ollut varmasti iso osa sitä teidän prosessia tähänkin vaiheeseen, ja nyt tietysti sitten sanotaanko se taso on noussut nyt sinne tälle tasolle, millä se nyt on, eli aika Suomen kärkeä tai Suomen kärki, niin tietysti sitä se vähän muuttaa sitä tilannetta kuitenkin sitten, vai sitä tasapainoa, että se on tasapainoilua koko ajan, ja hyvin te olette siinä onnistunut, eihän se nyt niin kuin voi muuta sanoa, mutta tietysti sitten varmasti jossain vaiheessa pitää tehdä taas erilaisia ratkaisuja, sitten kun se asia kehittyy tuolla, että kuulostaa ihan hyvältä. Lähinnä mua kiinnosti just toi, että miltä se niin kuin pelaajan silmistä myös on tuntunut, että Kallen kanssa ollaan sinänsä tätä ongelmaa jo vatvottu ja tiedän sen vahvastikin näin valmentajana vierestä seuranneena, mutta sitten just tosiaan, että pelaajastakin se ei ole ehkä niin yksinkertaista, sanotaan näin myöskään se tilanne. Jes, Matti, jatka vaan. Niin, toi tavalla, sitten kun teidän runkosarja alkoi tällä kaudella, niin ehkä toi selittää sitä, että minkä takia esimerkiksi 6 peliin tuli 3 tappioon. Eli tavallaan se, että suuri osa teidän kauden tappioista tulee heti siihen kauden alkuun. Niin kuin sanoit, siellä oli se halikkotappio ja monta muutakin, niin se varmasti selittää aika paljon sitä. Miten muuten, niin kun sitten kausi eteni, niin tuntuu, että se pystyitte niin puolustusta tilkimään tosi hyvin ja voittoja alkoi tulla myös paljon, että jos ajatellaan, että teille tehtiin kaikista vähiten maaleja runkosarjassa ylipäätänsä, että vain 31 maalia, niin mistä tämä, niin kuin, miten te saitte puolustuksen näin hyvin tilkittyä, kun teille tehdyt maalit tippuu tosi paljon kuin esimerkiksi edellistä kaudesta, niin mitä sanoo vaikka Kalle nyt ensin? No joo, totta kai niin kuin myös niin kuin joukkueena ollaan kehitetty ja muuta, ja se on ollut ehkä meidän se niin kuin akilleen kantapää ollut, ehkä se Hurlumme
futsaali tietyllä tavalla ja uskallettu tehdä sitä ja ehkä nyt tehtiin vähän niin kuin eri tavalla ja tasapainotettiin sitä meidän omaa pelaamista myös siihen puolustukseen ja kiinnitettiin enemmän ehkä huomioon myös niin kuin jo viime kaudella ja nyt niin kuin isosti siihen ja että mitkä on niin kuin meidän puolustusalueet ja miten me puolustetaan. Ja sitten tietenkin meidän pelaajat on mennyt ihan valtavasti eteenpäin, että ne ymmärtää myös pelaamisesta niin kuin ihan mielettömän paljon tällä hetkellä ja sieltä tulee niin kuin myös semmoista niin kuin feedbackia niin kuin itselle myös ja on niin kuin tosi kiva ollut coachata, koska se on ollut niin kuin myös itselle niin kuin valtavan niin kuin opettavaista ja tietenkin nyt on ollut itse siellä kurssilla kanssa ja itse opiskellut sitten niin kuin aikaisemmin myös ja ollut tosi kiinnostunut myös, että miten niin kuin maailmalla puolustetaan ja miten miehissä ja miten naisissa ja muissa ja toki sitten vähän ehkä niin haluan ajatella välillä aina vähän niin kuin out the box tavallaan, niin kuin, että miten voidaan kehittää niin kuin tiettyjä asioita jo vähän jalkapallostakin ja yksilökohtaisia asioita että mun nyt tunnetaan jossain määrin myös Ekkono-puolen niin hyödynnä sieltä aika paljon niin kuin tiettyjä pelikeskeisiä harjoitteita ja muita, että miten me pystytään niin kuin viemään sitä niin kuin pelillisiä asioita eteenpäin pienpelaamalla, ettei se ole pelkästään niin kuin sitä drillimäistä, missä tunnustan, että en ole ihan kauhean hyvä, mutta on kyllä mielestäni mennyt eteenpäin siinä valmentajana myös ja toki meidän pelaajatkaan ei tykkää hirveästi meidän drilleistä, että tavallaan, että ne on äänestetty jopa, ja ne on ollut myös palkintoja, että tietyissä tilanteissa, kun voitetaan vaikka seuraava matsi, niin ensi viikolla ei ole drillejä, ja erilaisia juttuja, ja sitten ollaan tehty se niin kuin erilaisten kautta, että tavallaan se on ollut myös niin kuin molempisuuntaista tämmöistä niin kuin kilpailullisuutta joukkueen sisällä tietyllä tavalla valmentajat vastaan pelaajat ja kaikella rakkaudella. Miten sä Ella näet, että ensinnäkin, että miten nämä Kallen ajamat taktiset muutokset on mennyt läpi ja kuinka hyvin olette pystyneet noudattaa ja toisaalta, että onko nämä motivoinut oikeasti nämä että ei tule drillejä niin voittamaan sitten näin paljon pelejä? Onhan ne motivoinut. Kyllä sanotaan, että me vihataan niin drillejä niin paljon, että kyllä ne tieltä aina on semmoinen lisäpikkuporkkana. Mutta joo, siis ollaan kyllä ansioiduttu puolustamisessa ihan hirveästi, että meillä on niin kuin paitsi noin mitä Kalle tuossa mainitsi, niin meillä on myöskin tosi vahvat pohjapelaajat, että on just Amalia Arnio ja sitten Anni Laiho täytti tosi isot saappaat, kun Hämäläisen Iina jäi tuossa pois ja sitten myöskin kun Jenna Osa ei ole pystynyt niin paljon pelaamaan tällä kaudella, niin ei ole helppo paikka mennä, mutta hänkin kyllä on onnistunut tosi hyvin siellä nuorena pelaajana. Ja no ehkä semmoisena pienenä yksittäisenä asiana myöskin ollaan muutettu aika paljon meidän alivoimapuolustus tällä kaudella. Että semmoisia aika paljon ollaan jouduttu pelaamaan alivoimalla ja se on nykyään jopa ihan miellyttävää, että kun tavallaan se on niin selkeä, että mikä on kenenkin rooli siinä ja kuka peittää mitäkin linjaa, niin se on jopa ihan kivaa. Ei tunnu enää siltä, että ollaan aivan hellisemässä. Toki vielä lisäisin tähän vielä, että ennen kaikkea meidän puolustuksen isoin kulmakivi on vielä ollut Evelina Koskela. Se on ollut, että siellä on, jos runkosarjassa 31 maalia Even selän taakse tehtiin, niin iso kiitos sinne. Joo, ehdottomasti kyllä. Eve on meidän puolustuksen isoin lukko. No, mennään itse asiassa kohta noihin mainitsemien pelaajiinkin kahteen juurikin, niihin ehkä tuolla vähän myöhemmin, mutta pitää kysyä tuosta alkukaudesta nimenomaan just siitä, kun se lähtö oli niin kuin tuloksellisesti surkea, sanotaan nyt vaikka näin. Miltä se tuntui sitten, riittikö niin kuin Ella uskoa joukkueessa vai pitikö sitä kaivaa jostain vai oliko se vaan sellainen trust the process -meininki siinä vaiheessa vai käytiinkö siinä jo suht pohjalla, kun siis se alku oli siis varsinkin teidän niin kuin periaatteessa odotuksille varmasti tosi huono. Olihan se siis oikeasti tosi huono se alkukausi, että tuloksellisesti jäätiin tosi paljon, mutta ei mun mielestä meidän joukkojen sisässä kyllä ollut sellaista epätoivoa tai turhautumista ollenkaan, että kyllä me uskottiin siihen, että kyllä tästä lähtee ja kyllä me saadaan käännettyä tämä, että ehkä nimenomaan se mitä ihmiset puhuu ulkopuolella oli ehkä enemmän sitä, että ei me otettu sit sellaisia paineita. Kallekin rauhallisena pysyi, vaikka tulokset ei
ollut ihan toivottuja? Ainahan mä oon rauhallinen. Ei, joo, kyllä tarvii sanoa, kyllä mullakin oli iso luotto kyllä siihen, ja se, että mitä me tehtiin, että itse näki sen niin kuin peli ehkä eri tavalla välillä, että mitä siinä niin kuin tapahtui siellä pelin. Me ei vaan saatu niin kuin niistä paikoista, meillä oli lukemattomia paikkoja, otetaan nyt taas se esimerkkinä se halikkopeli esimerkiksi, niin okei, kaveri tekee se ekalla minuutilla se maali, ja me hakataan päätä seinää sen jälkeen ja tehdään kaikkemme ja me ei vaan onnistuttu siinä. Ja sitten oli just niin kuin joka toinen peli vähän sellainen, niin kuin, että ei niin kuin, että saatu sitä niin kuin lukkoa. Ja sitten kun me päästiin siitä lukosta pois ja se taisi olla Seinäjoki-matsi varmaan, matkustettiin Seinäjoelle ja siellä sitten tapahtui, me saatiin niin kuin se ja sitten me mentiinkin ihan hurlumheisialle tavallaan, että siitä taisi tulla 10-0 siitä matsista. Ja se oli semmoinen käänteen tekevä ja semmoinen usko palasi tietyllä tavalla siihen meidän omaan tekemiseen kokonaisuudessaan. Että kyllä me vielä niitä maalejakin osataan tehdä. Ja siellä tehtiin aika hienojakin maaleja vielä. Joo, teillä alkoi siitä, jos oikein laski, niin 10 ottelun voittoputki siitä Seinäjoki-pelistä, joka tosiaan päättyi 10-0 ja päättyi vasta sitten kotitappioon IFK:lle 2-3, että siinä oli hyvä ralli, siitä sitten lähti liikkeelle. Miten muuten teillähän runkosarja sujui tosi hyvin siinä ennen kuin sitten tuli tavallaan just ennen, tai siinä niin kuin runkosarjan ja pudotuspelien taitekohteessa, niin runkosarjan viimeinen peli tappio ja sitten pudotuspelien ensimmäinen peli tappio. Oliko siinä semmoista, nousiko jonkinlaista epätoivoa tai muuta, vai miten näet, että mistä nämä tappiot johtui just niin kuin ratkaisevilla hetkillä sitten? Mitä sanoo Kalle? No joo, tietenkin se viimeinen peli oli vähän niin kuin toisinto edelliskaudesta tai viime kaudesta, niin pelattiin silloinkin Mäksejä vastaan, hävittiin silloin 3-1 ja nyt hävittiin 5-1 ja silloin mä vietin ihan samaa, mutta sitten mulla oli tavallaan se hyvä tunne siitä kumminkin siitä edelliskaudesta, että se kumminkin lähti hyvin sitten playoffit ja muuta siitä ja päästiin silloin tosiaan bronssille asti ja oli niin kuin meidän siinä kohtaa, meidän unelmakausi siihen kohtaan. Mutta kyllä mun tarvii sanoa sitten se ensimmäinen playoffimatsi Jyväskylässä, niin kyllä siinä kohtaa vähän niin kuin tarvii sanoa, että Kalle-poikakin vähän hermostui, mutta kyllä mun silti oli iso luotto siihen. Mä tiesin, että Kädy ei ollut meille niin kuin se paras mahdollinen niin kuin vastustaja. Heidän pelitapa on, ja siellä oli tosi taitavia pelaajia kumminkin, että taktinen niin kuin osaaminen on niin kuin meitä vastaan. Jotenkin se pelitapa ei vaan sopinut meille. Ja sitten ehkä semmoinen tietty puristaminen siellä pelissä vielä jotenkin. Ja päästettiin ne meidän ihoalle vähän, että siitä ei me niinku toivottu sit siellä Jyväskylän reissussa ja niin poispäin. Ja se vähän näkyy vielä, mutta sitten me saatiin se kotona sit se 2-0 voitto, vaikka kyllä sitten se kolmas peli meni vähän tiukoille, mutta mä luotin Ellaa kovuareen. Ja se pisti sen peli vielä siis pari minuuttia taisi olla peliaikaa, kun tehtiin 2 maalia vielä ja varsinaisella peliajalla vielä taisteltiin se voitto sieltä. Et kyllä se niinku hilkulla oltiin joo, ja Kytolan kanssa tuossa muutamia viestejä jossain kohtaa heiteltiin ja hän koitti sieltä Kroatian puolelta vähän jeesaillakin niitä ja niin poispäin, mutta niin ei auttanut tässä kohtaa tietäjienkään, mutta se oli meidän niin kuin ehkä se ilmentyminen siitä, että miten me taistellaan, miten me ollaan joukkueena ja se, että ei sen tarvitse olla niin kuin kaunista aina, että tavallaan vaikka se oli kyllä aika hieno maali se Ellan maali siitä volleista, niin, mutta se on ehkä se meidän ilmentymä, niin kuin me ollaan joskus Ellan kanssa ja Likkojen kanssa juteltu, niin kuin, että me ollaan yleensä niin kuin parhaimmillaan selkäseinää vasten, ja me halutaan ehkä vähän tyhmästi sanoa näin, että halutaan olla välillä vähän vaikeassa paikassa ja muuta, mutta se tekee meistä yleensä aina vähän parempia. Ehkä me opitaan tästä taas jotain. Miten oliko Ellalla epätoivoa ensimmäisen puolivälieräpelin jälkeen, kun tuli tappio ja lähditte selkäseinää vasten sitten Kadyä vastaan toiseen peliin? No kyllä sen pelin jälkeen oli siis tosi huono fiilis ja tuntui siltä, että ei me saatu oikeasti yhtään meidän potentiaalia käytettyä siihen hyväksi ja jotenkin se oli ehkä vähän semmoinen
ponneton esitys kaiken kaikkiaan, vaikka kuitenkin panokset oli isot, että me ei olisi oikein saatu sanoa, että mistä se sitten loppujen lopuksi oikein edes johtuisi. Mutta kyllä niin kuin, ehkä siinä kuitenkin sitten sekin enemmän sit oli kuitenkin semmoinen sisunnuttava kokemus, että me tiedettiin, että kun me pelataan sitä meidän omaa peliä, niin kyllä Kady on täysin voitettavissa oleva joukkue, vaikka se ei tosiaan ollutkaan meidän mikään niin kuin ykkössuosikki meidän vastustajaksi. Mutta joo, näin mä sanoisin, että ei se ollut mikään semmoinen täysin epätoivoinen tilanne siinäkään kohtaa. Ja just ehkä se luottamus siitä, että me oltiin saatu käännettiin niitä matseja tosi paljon meidän hyväksi tuossa runkosarjassa. Ja sitten myöskin se, että me ollaan parhaimmillaan just nimenomaan silloin, kun me ollaan selkäseinää vasta. Siinähän oli semmoinen mielenkiintoinen tilanne, että sen ensimmäisen puolivälierä-ottelun jälkeen niin siinä välissä oli tuo nuorten U19-tyttöjen maaottelut Espanjassa. Ja en tiedä, lähtivätkö suoraan sitten kentälle. Sitten oli 3 pelaajaa mukana siellä, Tekla Valkeapää ja Stella Elvina ja Anni Laiho. Ja aika raskas reissu, 2 peliä Espanjaa vastaan. Sitten tulee takaisin perjantaina paikan päälle ja sitten heti lauantai-sunnuntai peli, että siinä mitä heidän kanssaan lentokoneessa juttelin, niin he olivat kovasti huolissaan, että jos yhtään yritin jinxata niitä ottelujen lopputuloksia, että ei saanut millään tavalla kommentoida siitä, että siinä naputeltiin päätä moneen kertaan ja vaikka sanottiin, että kun hoidatte vaan siitä nyt sitten ne pelit ja sitten menette jatkoon, niin ei saa puhua näistä etukäteen, mutta aika kova saavutus sinänsä, että pelit oli siis tosiaan sunnuntai, tiistai, keskiviikko, sitten taas lauantai, sunnuntai, niin 5 peliä viikkoon, niin no, nuoret pelaajat jaksaa ilmeisesti. JP:llä onko sulla tähän? Joo, ehkä niin kuin hyvin kuvaa tätä teidän joukkueen tämän kauden tarinaa, varsinkin ehkä just toi, että te olette joutunut tai pistänyt ittenne vähän semmoisiin vaikeisiin paikkoihin, mutta sitten nimenomaan kairannut ittenne sieltä sitten sinne voittoon ja tehnyt sen useasti, ja se ehkä niin kuin näkyy just varsinkin tässä finaalisarjassa sitten lopulta, että kun te olette niin kuin käynyt niissä vaikeissa paikoissa ja selvinnyt sieltä ja onnistunut niissä vaikeissa tilanteissa, niin semmoinen niin kuin tietynlainen itseluottamus näkyy siitä joukkueesta, vaikka sitten esimerkiksi kun tämän kolmikon kanssa tuolla Espanjassa juttelin, niin ei sieltä hirveätä itseluottamusta uhkunut, mutta kyllä sitten niin kuin kuitenkin silleen luottavaisin mielin tietyllä tapaa lähtivät tilanteeseen, mutta eivät halunneet kauheasti ennakoida asioita. Et ehkä siinäkin näkyy just semmoista tervettä ymmärrystä siitä, että sitten niin kuin, että mikään peli ei ole voitettu ennen kuin se on pelattu. Ja ehkä se just se runkosarjan loppu ja ensimmäinen niin kuin runkosarjan loppu oli varmaan vähän semmoinen ulospuhallus myös tietyllä tapaa, että sit kun siinä oli jo vähän niin kuin tavoitteisiin päästy ja tietyllä tapaa käännettiin jo Mad Maxia vastaan katseita sinne pudotuspeleihin vähän liian aikaiseen ja sitten niin kuin se jatkui varmaan se vähän niin kuin asenne siihen, mutta sitten taas sieltä vaikeasta paikasta noustiin ja sitten se kyllä näkyykin sitten siinä välieräsarjassa. Sen verran vielä lisään, että ennen kuin ne 2 maalia siinä viimeisellä parilla minuutilla tuli, niin kyllä tarvittiin niin siinä kohtaa valmentajana, mä mietin vielä siinä joku 4-5 minuuttia oli aikaa siinä ja mietin sitä YVtä ja vaikka mitä ja sitten mä mietin isoimmin mä mietin sitä, että millä hitolla mä saan selitettyä, mä saan nostettua nuo likat, jos me tämä matsi hävitään. Että miten mä saan ne likat tiedäksi, niin kuin, että ne rakastaa tätä lajia edes vähäkään. Että miten mä saan ne niin kuin, että ne murtuu niin kuin ihan palasiksi, että miten sen niin kuin mä saan. Ja mä mietin jopa tällaista siinä hetken aikaa, mutta sitten jotenkin me saatiin se sitten niin kuin mentyä eteenpäin ja muuta. Että kyllä niin kuin, monta ajatusta siinä kävi niin kuin mielessä siinä. Mä ajattelin, niin kuin se on niin kuin pienissä hetkissä voi niin kuin tapahtua niin kuin nyt tässä niin kuin käänny tuli. Ja kyllä mun tarvii sanoa niin kuin siinä kohtaa, kun se tehtiin se, niin mä ajattelin, että tämä ei pysytä mikään. Että tavallaan tämä on niin kuin nyt mennään. Ja se niin kuin usko oli aika huikea niin kuin siinä kohtaa. Ja sitten kun me tehtiin se, niin tässä oli se tulos, niin ihan huikeeta. Ella, jatka vaan. Joo, semmoinen hauska fakta itse asiassa ehkä tästä Kady-pelistä. Mä muistan, katsottiin siinä joukkojen kesken Pohjakosketuksen otteluennakkoa siinä ennen matsia. Muistaakseni en muista kumpi teistä mahtaisi ennakoida, että me otetaan Norppaa Kadyltä. Niin
kyllä sitä siinä ennen peliä sit siinä vielä, kun kokoonnuttiin joukkojen kanssa, että muisteltiin lämmöllä ja ajateltiin, että näytetään nyt niillekin sitten, että mistä on kyse. Tämä on tämä jokavuotinen, me toimitaan jollekin hyvänä motivaattorina, mutta se on hyvä, että se motivaatio pitää kaivaa jostain ja olen tyytyväisiä, jos se kaivetaan meidän vääristä innostuksesta. Sama homma sen verran vielä tuohon, että JP äänesti myös ja veikkasi IFK:ta, niin tämä oli mulle myös sit todella iso juttu tässä kohtaa, että vitsi, nyt JP on väärässä. Mutta Matti, sä olit voittajien puolella. Joo, mähän siis olen äänestänyt teidän puolesta koko ajan, paitsi sitten finaaleissa, mutta hyvinhän se meni sitten. No niin, hei, sitten päästiin välieräsarjaan Mad Maxia vastaan ja tämä oli paras 5 sarjaa ja katkaistiin sen suoraan 3 pelissä, niin minkälainen sarja tämä kaiken kaikkiaan oli? Oliko tämä niin ylivoimainen ylikävely kuin mitä nuo lukemat antaa kertoa? Viimeinen toki meni niin kuin jatko-ottelussa, mutta mitä sä Illa näet tämän ottelusarjan? Ei se mikään ylikävely mun mielestä ollut. Siis tiukkoja matseja ne oli joka ikinen ja tosi fyysisiä matseja. Ehkä jos vertaa sitä siihen Kody-peliin, niin tietyllä tavalla se oli ehkä sitä helpompi, että siinä ei ollut ehkä niin iso semmoista tunnelatausta. Mutta kyllä mä sanoisin, että se silti oli siis tosi tiukka sarja. Yes, Kalle? Joo, samaa mieltä ja sitten toki tässä piti niinku muokkaa niinku taktisesti sit tavallaan myös aika paljon niinku 2 ihan erilaista vastustajaa ja niin poispäin. Et siinä tietyllä tavalla niinku me onnistuttiin paremmin ja Maxit sopi meidän pelityyliin niinku mätsää paremmin tietyllä tavalla, kun me pelataan sitä meidän heavy futsaliin ja toki nyt tänä vuonna meidän pallonhallintapelaaminen on pikkasen ei niin kovaa prässää, vaikka Maxitkin pyrki prässää kovin, mutta me saatiin ne purettua paremmin esimerkiksi niin kuin taas vaikka IFK:ta vastaan tai Kädyä vastaan esimerkiksi, niin ne tuli ehkä kollektiivisemmin kuin sitten taas ehkä niin kuin Maxit sitten taas, että me päästiin purkaa se myös siellä pienellä kentällä paremmin ja sitten se itseluottamus, mikä tuosta tuli niin tuosta viimeisestä matsista, niin se niin kuin sanoin, että se oli vaan menoa. Että se, että tavallaan, että se taito, mikä siellä on, niin ei se ole niin kuin yhdessä yössä tullut, että se, tai viikossa, että se miten niin kuin se rakenne on tavallaan mennyt sinne koko aikaa, että tavallaan sitä 3-1 pelirotaatioiden niin kuin tekemisiä ja muita, mitä niin kuin likat on niin kuin joutunut vääntää siellä salissa paljon ja muuta, ja sitten rupesi toteuttaa niitä ja pystyisi toteuttaa niitä asioita, niin sitten sieltä vaan niin kuin löytyi niitä tiloja ja juttuja, että sitten me vaan niin kuin pystyttiin ratkaisemaan, ja se itseluottamus, mikä oli palannut, niin siis se oli vaan hyvä suoritus. Toki niin kuin iso hatunnosto niin kuin Maxeille siitä, että ne taisteli mun mielestä niin kuin loppuun asti niin kuin isolla sydämellä kanssa, ja se oli niin kuin mun mielestä semmoinen tosi hyvä sarja. Ehkä siinä kävi vähän niin kuin meille Ylöjärveä vastaan viime vuonna, että ehkä sitten vähän bensa loppu sitten niin kuin siinä, ja kumminkin kovia matseja tämmöiset, nämä henkisesti ja fyysisesti kanssa tosi kovia matseja, nämä on kumminkin ihan toisenlaisia intensiteetiltaan kuin sitten taas noin runkosarjaottelut. Ei kaikki, että sielläkin on hyviä matseja kyllä, mutta ei ehkä ihan tällä tahdilla. Joo, toi tavallaan vain ne joukkueet, jotka on päässyt tuonne, niin pystyy kokemaan sitä, että mitä se on se intensiteetti, ja kun pelataan monta kertaa samaa joukkuetta vastaan, ja siihen muodostuu sitä latausta myös ihan eri tavalla kuin runkosarjassa. No te hoiditte 3 ottelussa suoraan Mad Maxiin, ja sitten IFK, kaksinkertainen hallitseva Suomen mestari, niin pelasi 4 ottelua PU62 vastaan ja tuli teitä sitten vastaan finaaleissa. Ja jännästi meni nämä pelit niin, että IFK voitti aina niin kuin viikonlopun ensimmäisen pelin ja te voititte toisen näissä 2 ensimmäistä viikonloppua. Miten se meni niin, että miten ne ottelut vaihtuivat? Jos ajatellaan sitä ensimmäistä viikonloppua vaikka Pirkkolassa, niin miten oikeastaan niin kuin ensimmäinen IFK:lle, toinen teille? Minkälaisia otteluita nämä oli, Kalle? Nämä on nyt aina ollut ihan järjettömän hyviä matseja aina IFK:n kanssa. Että se on niin kuin, mä olen aina tykännyt niiden kanssa pelata vaikka tiedän, että on ollut niin kuin myös kovia ja raskaita pelejä, mutta ne on aina ollut niin kuin ihan upeita. Mutta tosiaan niin ehkä
pikkuinen ylilataus taas niin kuin siihen lauantain peliin ja sitten siinä tietyllä tavalla me ei saatu ihan niin kuin sitä meidän omaa puolustamista ihan niin kuin ruotuun ja sitten se lähdettiin vähän siihen hurlumhei palloiluun siihen ekapuolikkaan varsinaisesti ja sitten siinä tapahtui semmoinen niin kuin Ella muistaa siitä, että kun puhutaan ekasta vuodesta ja toisesta vuodesta, niin meillä oli sellaiset jutut, kun puhuttiin mustasta 3 minuutista, jolloin me hävittiin ne matsit ja meillä kävi vähän niin kuin siinä just nimenomaan niin, että me sekoiltiin itse ne tilanteet siinä ja lähdettiin ravaamaan vähän niin kuin ehkä vinttikoirana vähän pallonkin perää liikaa ja ei otettu sitä organisoitua puolustusta. Toki se oli ihan älyttömän paljon myös hyviä asioita, mutta IFK hyödynsi ne paikat niin kuin sadasta, että toki sitten toinen puolikas oli sitten meiltä jo parempaa ja vähän niin kuin toivo vähän tulikin mukaan siihen, että ja päästiin niin kuin peliin vähän mukaankin, mutta sitten IFK-kaltaista vastustajaa, niin sille ei voi antaa, ei yhtään, se tekee ihan pommin varmaan, niin kuin jos sillä antaa yhdenkin siiman, niin se pistää pallon bussiin. Et siinä toki seuraava yö meni videoita katsellessaan ja niin poispäin, että aika pitkälti ja pui sitä. Mulla on ehkä sellainen itse, että mä yritän aina löytää, että pelaajat on kumminkin pelaa pelin ja ne tekee aina täysillä asiat ja välillä me epäonnistutaan ja myös minä epäonnistun ja niin poispäin, että ehkä taktisissa valinnoissa me muutettiin mun mielestä, palattiin pikkasen vanhaan ja vähän yksinkertaisempaan ja vähän pikkasen maustetta lisää siihen sunnuntain peliin ja sitten se itseluottamus tavallaan sieltä taas oltiin selkäseinä vasten ja niin poispäin, että haluttiin ja meillä oli se tavoite, että me saadaan 1 voitto sieltä, jolloin me saadaan se tunne tavallaan siihen ja saadaan pelata 2 matsia kotona ja on mahdollisuus tavallaan jopa ratkaista kotona siinä kohtaa. Niin se oli se, niin kuin se meidän tavoite, siinä me saatiin se, niin me oltiin totta kai tyytyväisiä niin kuin siihen ensimmäiseen viikonloppuun. Että joo, mielenkiintoisia otteluita. Että kyllä siinä on vähän toisinto sitten oli siitä seuraavasta viikonlopusta sitten, kun oltiin kotona. Ehkä siellä tuli ehkä sitten taas enemmän niin kuin se kotiluolan paine ja se, että yhtäkkiä olikin reipas 300 katsojaa ja valtava mökä ja niin poispäin, niin se ei ole aina vaikka niin kuin kotiottelu on niin kuin etu tai kotietu, niin en muista, mutta muistaakseni runkosarjassa tarvittiin vierasvoittoja ottaa enemmän kuin kotivoittoja. Sen verran tilastonikkaroitiin kanssa näitä välillä ja mielenkiinnolla aina katon näitä välillä, mutta mutta silti kyllä me halutaan aina pelaa kotona, se on niin kuin ehdottomasti, se on meidän luola ja meidän koti, että ihan paras yleisö, mutta se ei ollut ehkä meidän puolella siinä kohtaa, niin kuin me tehtiin itse itsellemme, niin tavallaan siitä mörkö ja sitten taas oltiin selkäseinä vasten ja siinä kohtaa sitten oli pakko laittaa jo 1 ylle ja ruvettiin miettimään, että tässä voi käydä huonostikin, että tavallaan, mutta meillä oli joka tapauksessa oli niin kuin juhlapäivä niin kuin pelipäivä kuuluu aina olla ja oltiin varauduttu sitten siihen myös, että hopeiset mitalit kuuluu Raisioihin ja tänä vuonna, mutta pelaajat oli eri mieltä ja haluttiin se vielä kerran sitä isolle kirkolle ja niin me mentiin sitten vielä sinne. Otetaan kiinni vaikka nyt tuosta sieltä toisesta viikonlopusta, kun te pelasitte kotona. Ensinnäkin todella mahtavaa, niin kuin molemmissa pelissä oli 300 katsojaa ja tunnelma oli aivan uskomaton. Se kolmaskin peli, niin tavallaan se, että te tasoititte ajassa 12.30 3-3, mutta ainoastaan 12 sekuntia myöhemmin IFK meni tavallaan sitten jo heti johtoon, niin kun te olitte tullut muutaman maalin takaa siinä nopeilla maaleilla, niin miltä se Ella tuntui siinä vaiheessa tavallaan, kun just olette päässyt tasoon ja sitten vastustaja taas karkkaa uudestaan, niin tuntuiko se siinä vaiheessa, että ei taas, että ei saada kiinni. Toki peli oli aika alussa siinä vaiheessa vielä, mutta... Ei, kyllä se on just näin, mitä sanoit, että just kun oltiin saatu tavallaan käännetty se momentum meidän puolelle, niin sitten IFK vei sen takaisin. Että kyllä se oli, niin kuin, se oli äärimmäisen hieno yksilösuoritus, mistä maali tuli, mutta kyllä se tuli tosi pahaan paikkaan. Että kyllä se ilman sitä, niin
ei sitä tiedä koskaan tietenkään mitään pelistä, olisi tullut vaikka IFK olisi voittanut enemmänkin, mutta aina sitä voi miettiä, että kyllä se käänsi väkisinkin sitä peliä. Sitten sunnuntaina se oli huomattavan paljon selkeämpi teillä, että johditte heti alusta lähtien sun maalilla, Ella, ja miten sä näet tuon 4. pelin, joka te voitte sitten 3-1, että saitte siinä lopullisesti sen hengen päälle, joka sitten ratkaisi 5. pelissä voiton? Kyllä siinä 4. pelissä oli kyllä oikeastaan alusta asti aika semmoinen luottavainen fiilis. Se oli just semmoinen tilanne, mistä me tykätään, että ollaan vähän altavastaajan asemassa ja sitten on pakkovoitto, niin kyllä siinä me oltiin kyllä niin kuin ehkä parhaimmillamme. Siinä oli kiva pelata se peli. Minkälaisia muutoksia Kalle teit 3. ja 4. pelin välillä? No tietenkin kokoonpanosta ja kasikkoon, että ei tehty mitään muutoksia oikeastaan kauheasti playoffia aikana muutenkaan, että tavallaan, mutta pelillisiin asioihin ehkä just toi puolustamisen niin kuin organisointi oli vähän erilainen, että otettiin enemmän vähän niin kuin jopa vastaan, että tavallaan, että annettiin Mikkolan tuoda jopa palloa välillä siihen. Toki välillä päästettiin vähän turhan lähellä se välillä, mutta se oli niin kuin taktinen valinta myös meiltä, ja sitten IFK oli mielenkiintoinen niin kuin uusi tapa mun mielestä vähän niin kuin miesten liigassa ainakin ollut niin kuin tätä, että sieltä tulee tätä chippipalloa kulmaa ja sieltä pusketaan tai chipataan sinne maalille ja sitten luodaan niin kuin tavallaan eristetään toinen laita enemmän, ja me tehtiin siihen itse asiassa sellainen muutos että tavallaan, että me annettiin pelata se sinne 1-1 mieluummin, että annetaan se ylivoima sinne tavallaan sinne toiseen, koska IFK ei ollut aina tarkoitus pelata tai niin me tulkittiin se ja yritettiin sitä, että niillä ei ollut aina tarkoitus pelata sitä 1-1, missä IFK on tosi hyvä, mutta ne halusivat myös pelata sinne, missä oli tavallaan, niin kuin, jos ne sai luotua meidän huonon organisoinnin kautta niin, että ne pystyivät luomaan sen 3-2 tavallaan, niin ne halusivat enemmän sitä, ja sitten me houkuteltiin enemmän pelastaa 1-1, jolloin me pystyttiin puolustamaan sitä etuperin. Ja se oli niin kuin ehkä se akilleen kantapää mun mielestä nyt siihen niin kuin kokonaisvaltaiseen kontrollointiin, tavallaan siihen IFK:n valtavan hyvään pallolliseen pelaamiseen. Ja me haluttiin tavallaan jopa kontrolloida sitä ja annettiin niiden välillä vähän pitää palloa, koska me ollaan myös valtavan hyvä vastaiskuissa ja nopeita pelaajia löytyy meiltä ja pystytään niin kuin organisoimaan nopeasti hyökkäyksen niin kuin transitioita ja muita, mutta se, että miten niin kuin se niin kuin saatiin, niin se oli niin kuin sitten totta kai vielä niin kuin pelaajien kanssa käytiin niitä paljon läpi ja se on pelipalaveri siihen, niin jätetään se meidän joukkueen väliseksi se palaveri, että niin ehkä ei anneta sitä julkisuuteen, mutta niin se ei ollut näin valmentajan näkökulmasta, niin se ei ollut mun paras tähtihetkeni, mutta se, että miten niin kuin me saatiin sitten loppujen lopuksi tehtyä ja pelaajat saatiin niin kuin ymmärtää, miten me halutaan pelata, niin se oli ihan huikea. Joo, tämähän oli tosi mielenkiintoinen semmoinen taktinen taistokin jopa niin kuin teidän joukkueiden välillä, että aina toinen joukkue vähän sääti jotain uutta toi peliin ja sitten katsoi, miten toinen joukkue reagoi siihen. Mutta se just, että mitä niin kuin Kalle tuossa sanoit itsekin, että teidän kokoonpano ei oikeastaan muuttunut edes runkosarjassakaan juurikaan välillä. Välillä siellä tuli just niin kuin poissaolojen takia jonkinlaisia, mutta se on ollut aika niin kuin semmoinen stabiili pitkäänkin, voi sanoa jopa näin. Tietysti johtuen myös siitä, että siellä on aika hyviä pelaajia niin kuin ottanut niitä tiettyjä paikkoja haltuun ja silleen nyt ei sitä oikein mitään voikaan sit siinä vaiheessa. Mutta saat kohta perustella tätä, miksi se on niin stabiilista ja kokoonpano, mutta mä haluan ensin kysyä Ellalta, että miltä se tuntuu, kun sulla on ollut periaatteessa, niin kuin, tätä nyt voi ehkä väärin sanoa, että kausikortti avaukseen, mutta siis niin kuin se, että sulla on semmoinen jonkinlainen ainakin selkyys siitä, että mulla on tämä pelipaikka ja se pysyy mulla aika varmasti, niin kun, ja vaikka mun suoritustaso välillä vaikka heilahteleekin tai syystä tai toisesta, että mulla on kuitenkin se, muhun on luotto, että miltä se tuntuu, niin kun, että onko se sun mielestä hyvä vai haluaisit sä enemmän vielä uhkaa siihen, että se paikka lähtisi alta pois, tai niin kun, miltä se tuntuu sulta, että teillä on suht stabiili se kokoonpano, onko siitä hyötyjä vai haittoja vai jopa miten se etenee, niin kun, mikä on pelaajan fiilis tästä?
Kyllä siinä on niin sekä hyviä että haittapuolia, että olet ihan oikein sinne ja sanoit, että kyllä aika usein pystyy luottaa siihen. Ehkä senkin takia, että meillä ei kauheasti ole pivot-pelaajia meidän joukkueessa, että oikeastaan mä ja Stella Envenä ollaan ainut sellaiset, ketkä on aidosti pivot-pelaajia, että laitoja meillä olisi taas paljon enemmän, mutta kyllä siihen toivoisi tietysti sitten taas ehkä semmoista kilpailua enemmän, koska sitten taas kyllähän se vaan on niin, että kyllä silloin puskisi varmasti vielä vähän enemmän, että ihminen vaan siis toimii, niin kyllähän siitä on tässä mielessä paljon haittaa. Ja ehkä sitten myöskin miettii silleen, tavallaan just aina voi tulla jotain loukkaantumisia tai poissaoloja tai muuta, että kyllä sinne toivoisi, että olisi vaikkapa 3 tai miksei 4 pivot-pelaajaa, että saisi myöskin ehkä sitten ammennettua heidän pelistä jotain siihen omaan pelaamiseenkin, niin en koe sitä ollenkaan niin kuin huonona asiana, että siellä olisi enemmän kilpailua. Mutta joo, sitten taas totta kai siitä on, jos miettii niin kuin taas pidempää aikaväliä, niin voisi ehkä niin kuin kokoonpanossa olla enemmänkin vaihtelua siinä mielessä, että sit just jos tulee jotain, niin sitten ei sit käy niin, että joku pelaa ensimmäisen pelinsä sit siinä heti täydet minuutit tai jotain vastaavaa, että ehkä se olisi helpompi kokeilla vähän sellainen joitakin minuutteja ensin ja sitten saada sitä vastuuta enemmän. Mutta tietty se sitten taas on siinä hyvä, että kun kentät on tosi selkeät ja rutinoituneet, niin kyllähän sä tiedät just mitä se toinen kaveri siellä tekee. Et siinä on niinku tavallaan semmoinen tasapainottelu, mikä on varmasti valmennuksellisesti vaikeaa. Nyt saat Kalle perustella nyt näitä valintoja sit seuraavaksi, mutta siis joo, olen samaa mieltä just tällä, että se on semmoista tasapainottelua ja sitten just se yhteispeli varsinkin, niin se on ollut teidän kentällisellä sitten varsinkin aika hyvää, just sen varmasti tämän niin kuin stabiiliuden takia. Tietysti toisaalta, niin kuin sanoitte tuossa aiemmin, niin esimerkiksi Anni Laiho isoon rooliin nousi sitten lopulta Kiia-Mari Muurinen peräsi kanssa sitten Iives Fagerin tilalla toisessa kentässä tosi paljon, ja et kyllä siellä niin kuin muutoksiakin tuli, mutta tuli ehkä enemmän sitten tällaisten poissaolojen ja loukkaantumisten myötä sitten tällä kaudella. Joo, aina niin tämä ei ole uusi kysymys ja moni muukin sitä välillä voi kysellä ja niin poispäin, että tietenkin mulla on kaikki valta tähän, että mä voin sen sitten tietenkin tehdä tässä kohtaa, mutta joo, kyllä mulla on siihen niin kuin myös perusteluita, että totta kai niin kuin pivotilla, niin kuin Ellakin sanoi, että meillä on tosiaan 2 niin kuin oikeasti pivot-pelaajaa, ja jos ajattelee siihen laitoihin, niin sitten tietenkin pyritäänkin saamaan välillä vähän rotaatiota ja muuta. Sitten toki meillä on sitten ollut tuossa niin kuin pientä kilpailua sisäistä, ja sitten siinä on mä katson ehkä enemmän niin kuin semmoisia niin kuin tiettyjen peleihin olevia asioita myös ja niin poispäin. Että on ollut niin kuin sit just niin kuin pohjapelipaikalle, ollaan kokeiltu erilaisia muita ja mietittiin joskus esimerkiksi ihan kolmella niin kuin pelaamista tällä kaudella jopa tuossa runkosarjassa ja vähän kokeiltiinkin sitä, mutta sitten se muutamilta pelaajilta tuli niin kuin siitä kanssa, että ne ei niin kuin pääse siihen rytmiin tavallaan sit 3 kanssa ja tehtiin sit päätös, että tehdään niin kuin pelata sitten 2 sitten edelleen ja niin poispäin. Et ehkä siihen tarvitsisi sitten enemmän niin kuin kellottaa sitä sitten niin kuin sitä runkosarjassa sitä 3 pelaamista esimerkiksi, mutta toki siinä on sitten ollut ja hakenut niin sanottuna pelipaikkoja muutamat etenkin niin kuin laidassa ja laidoissa. Ja niin sitten viime kaudelta esimerkiksi sitten taas, jos ajattelee, että Ella oli jonkun aikaa pois, niin siinä oli Kiia-Mari Muurinen oli pivotin paikalla ja sitten laidassa oli Sara Hakanen paljon ja niin poispäin, ja sitten niiden paikkoja välillä vähän siinä mietittiin. Freija on niin oikeastaan niin kuin pelannut kans niin kuin silleen niin kuin viime vuonna enemmän, tänä vuonna vähän vähemmän, mutta sitten taas tänä vuonna se on ollut paljon kypsempi kyllä, mutta sitten ehkä siinä on ehkä just se, kun meillä tarvitsisi olla niin kuin se toinen sarja, missä me pystyttäisiin pelaamaan oikeita pelejä. Nyt meillä oli vaan se naisten 3, missä oli turnauksia, niin se ei motivoitunut niin kuin sitten taas meidän niin kuin vähemmän pelanneissa pelaajissa niin kuin sitten taas, että se on niin kuin ehkä semmoinen yksi meidän kehityskohde niin kuin seurana myös ja se, että me saataisiin tavallaan niitä muutamia peliminuutteja sitten sitä kautta myös, ja meillä on paljon nuoria pelaajia tulossa myös haastamaan näitä, ja mun mielestä se kilpailu olisi hyvä, että olisi selkeämmin vielä siihen, mutta pivotin pelipaikalle ei ole kauheasti tunkua ollut, että siihen
tervetuloa. No niin, meillä on käsittelyssä vielä 5. finaali. Ensinnäkin, että miten te valmistaudutte tähän ratkaisevaan 5. finaaliin ja mitä sä näet, Kalle, että miten teidän käsikirjoitus sujuu sitten loppujen lopuksi? Se oli äärimmäisen jännittävä ja tasainen peli. Ja vasta jatko-ottelu sitten ratkesi teille, niin minkälainen valmistautuminen ja sitten lopulta menikö käsikirjoituksen mukaan? No kyllä se aika pitkälti meni siitä ja se oli oikeastaan sen niin kuin nelospelin niin kuin toisintoa tietyllä tavalla pikkasen ehkä tiettyjä asioita sitten vähän niin kuin huomioitiin enemmän ja etenkin niin kuin IFK:n ylivoimapelaamisessa, koska he myös silloin nelospelissä otti tosi aikaisin myös YV-pelaamisen ja mä luotin, että IFK joutuu nyttenkin ottaa sen YV-pelaamisen tässä vitospelissä ja niin kuin joutuikin. Ja niin siinä tavallaan niin kuin oli semmoinen, niin kuin mikä IFK on niin kuin varmaan tämän sarjan parhaimpia YV-joukkueita niin kuin ihan niin kuin oikeasti, vaikka nyt sen saivat sen yhden siihen, ei sekään tainnut tulla edes YV:llä se Bettin maali siinä ihan 3 sekkaa, en muista, mutta niin on kumminkin yhtiä parhaimpia ja vaarallisempia, ja kun ylivoima otetaan, niin silloin pitäisi olla, ja me ei olla ihan niin kuin YV:ssä, että meillä se tietty rohkeus puuttuu siitä, mutta puolustaminen oli niin kuin hyvää, ja sitten tiettyjä merkkejä ja manereita, kun itse niin kuin yritän aina etsiä vastustajista, niin me löydettiin niin kuin se 1 nyrkki ylhäällä ja 2 nyrkkiä ylhäällä, ja sitten mä huomasin sen 2 nyrkkiä ylhäällä, tuli tavallaan tähän niin kuin finaaliin ja 1 nyrkki tuli tähän nelospeliin, jolloin ne muutti ryhmitystä ja painopistettä ja mihin ne haki ja muuta, niin me pystyttiin reagoimaan siihen niin kuin aika isosti ja hyvin vielä ja tietyllä tavalla pystyin ennakoimaan, vaikka en mä tiennyt ihan tarkkaan, että mitä se 2 nyrkkiä sitten ensin tarkoitti, mutta 2 kertaa kun se näytti sen, niin sen mä niin kuin tiesin siitä ja päästiin heti kiinni siihen, että mitä siellä tapahtuu. Ja 1 nyrkki oli sitten taas se, että ne hakee sen rotaation sinne ja painopisteen niin kuin toiseen kulmaan enemmän ja sitten lähti sieltä kerättää sinne ja toimittaa palloa maalille joko tolpalle tai sitten poikittain sinne muodon väliin ja me pystyttiin se puolustaa muutaman kerran siellä vähän meinasi päästä sinne, mutta loistavasti kumminkin sit puolustettiin ja päästiin niin kuin palloille. Pelillisesti sitten niin kuin Pirkkola on vähän pienempi kuin Kerttula, niin me pystytään puolustamaan paljon lähempää, jolloin me pystytään puolustamaan myös paljon lähempää myös keskustaa. Ja kun se on vähän kapeampi ja lyhkäisempi, niin me pystyttiin pitämään tavallaan etäisyydet tietyllä tavalla niin kuin turvallisempana, mutta silti meillä oli koko aika uhka tavallaan IFK:lle, että me pystytään prässäämään ja me tietää kumminkin sen, että ehkä vähän osataan prässätäkin, ja tiedettiin, että pystytään niin kuin paineistamaan niitä ja se puolustamisen kollektiivisuus, mitä tytöt toi tuohon niin kuin tähän finaalisarjaan ja mitä se on niin kuin kasvanut koko kauden aikana niin kuin siinä niin se oli niin kuin upeata, miten niin kuin meidän pelaajat niin kuin ymmärsi sen asian ja pystyisi toteuttaa sen niin kuin loistavasti. Ja se taktinen oli sitten tietenkin se, että mitä Mikkolalta pois, mutta me ei koettu, että hän olisi ollut uhka pallollisena sitten taas niin kuin meille niin iso kun se voisi olla esimerkiksi. Se oli ehkä se, että me luotettiin siihen. Toki ei voitu ihan päästä sinne kympeen sitä että kyllä se sitten maalin osaa tehdä. Että se niin kuin, että päästettiin sen välillä siihen puoleen kenttään ja tietyt jutut haluttiin puolustaa pois vaan. Mitä sä Ella näet, että mikä oli sen ottelun ratkaisu? Mikä oli se syy, että millä te loppujen lopuksi voititte tuon 5. finaalin ja Suomen mestaruuden? Hyvä kysymys. En ole ehkä ajatellut tuota asiaa niin kuin tuolta kantilta. Enkä mä tiedä, onko se mikään yksittäinen asia. Ehkä siinä hetkellä, kun se tilanne oli se, että mentiin sinne jatko-otteluun, niin siinä kohtaa alkoi olla semmoinen fiilis, että näissä tilanteissa me ollaan muuten oltu ennenkin. Ja nyt on vaan semmoinen tilanne, että me halutaan tätä enemmän kuin IFK, ketä totta kai niin kuin on kokenut sen jo pari otteeseenkin. Niin sitten vielä kun Stella teki siihen 2 ihan huikeata maalia, että tietenkin se volleemaali oli siis
aivan käsittämätön hyvä, ettei porukka niin kuin pyöritynyt sille penkille, niin kyllä siinä kohtaa tiedettiin, että se oli muuten siinä. Joo, se oli kyllä upea maali ja toinen maalikin oli komea, ensin jalkapohjan jättö ja taisi olla Teklalla sinne hyvä paikka, mutta sitten Stella pääsi vielä reboundeihin ja pisti 4-2 siinä vaiheessa ja kyllä siinä vaiheessa vaikutti siltä, että koko bussilastillinen vihreä paita siellä pääsi siellä juhlimaan jo ja mestaruus vaikutti aika varmalta kaiken kaikkiaan. Mutta se oli huikea finaali ja tosiaan oli hienoa, että oli siis paljon kannattajia myös Raisiosta ja oli IFK:lla hyvä kannatus, että tämmöisiä oikeasti pitäisi olla enemmän noita pelejä kaiken kaikkiaan. Pelin jälkeen pääsin Kalle sulta kysymään muutaman kysymyksen kanssa ja sä mainitsit, että teillä on edelleenkin uusia nuoria pelaajia tulossa. Miten te pystytte kasvattamaan koko ajan näitä uusia nuoria pelaajia niin kuin teidän joukkueeseen? No toki meillä on hyvä juniorijuttu siellä ja meillä on hyvin niin tietenkin tämä innostus tähän futsaaliin jo pelkästään, että ollaan liigaseura tällä hetkellä, niin onhan se niin kuin kiva katsoa, niin kuin, että noin meidän nuoret tytöt katsoo näitä meidän naisia niin kuin ihan eri tavalla ja ne kokee, että kun silloin tämä logo tuossa, niin niilläkin on se mahdollisuus ja mä luulen, että se on niin kuin ehkä ollut se isoin juttu tavallaan niin kuin meillä seurassa myös, että meidän niin kuin pienet tytöt ja vähän isommatkin, niin ne pystyy niin kuin mukautumaan siihen, että meilläkin on mahdollisuus päästä tuonne joskus ja nyt ne pääsee näkemään sen niin kuin siellä omalla kotikylällään vielä niin kuin sen toiminnan ja se, että mitä mä itse vähän niin kuin halunnut perähuutaa niin kuin tätä yhteisöllisyyttä ja nyt tänä vuonna, kun se tapahtui niin kuin ihan huikealla, että me saadaan oikeasti niin kuin fanibussi Raisiosta ja saatiin tuommoinen meri sinne vihreätä niin ja valkoista ja sitten se, että saatiin vielä toi meidän niin sanottuna ultrat, eli meidän miesten nykyinen 2, entinen 3. joukkue ja niin pääsi sinne ja mistä lähti niin kuin tämä meidän niin kuin yleisön mukaan ottaminen vielä isosti niin kuin tuossa jo kädyottelussa ja siinä sarjassa ja se ehkä antoi myös niin kuin sitä voimaa niin kuin noille junnuille, mutta se, että siellä on se 15 tytöt, 14-15 tytöt, niin tavallaan se kumpuaa niin pitkälle, että ne niin kuin haluaa myös sitä ja ne on niin kuin, me ollaan jotenkin onnistuttu siinä niin kuin, että se futsali on niin kuin meidän seuran juttu niin kuin tytöissä ja sitten meillä on ehkä se pelaajapolku on joku ei tykkää sanasta pelaajapolku, mutta mun mielestä se on kumminkin hyvin tärkeä niin kuin seuroissa olla niin kuin jonkunnäköinen polku ja jonkunnäköinen tavoite sinne, että mä oon joskus tuolla pelaamassa vaikka Ella Mäen kanssa, niin se on ehkä se juttu ja sitten se, että mä tykkään niin kuin noita nuoria nostaa niin kuin vähän vaikeisiinkin paikkoihin välillä ja katsoa, niin kuin, että miten ne niin menee siihen eteenpäin. Ja nytkin Algrenin Erika valitettavasti meni 19 pelissä polvi ja muuta. Ja sitten Oona Erkkilä 05, mikä meni jalkapallossa kans polvi tuossa. Mä luulen, että tänä vuonna olisi ollut Oonan vuosi kanssa ja se on vasenjalkainen vielä ja muuta, niin mä olisin halunnut nähdä sen niin kuin isommin vielä tänä vuonna, että mä odotan isosti niin kuin Oonaa kyllä vielä mukaan taistelemaan, no ei Ellan kanssa varmaan, mutta niin muista pelipaikoista ja Algrenin Erika on sellainen tulevaisuuden tähti ja mä haluan antaa niille niin kuin mahdollisuuksia tietyllä tavalla, että ne pääsee harjoittelemaan tänne ja sitten pakko nostaa vielä niin kuin Lilja Kimari 08 maalivahti, mikä on tuossa Even Vanavedessä, mikä on tehnyt ihan valtavan niin kuin duunin tuossa taustalla. Se treenaa meidän kanssa ja on ottanut iskuja niin kuin reeneissä ja muuta ja on niin kuin nuori lupaus kanssa ja muuta, ja on tehnyt valtavan nousun niin kuin tuolta 15 tyttöistä 10 ikäisissä. Meillä on siellä 5-6 sellaista, mitkä mä näen, että tulevaisuudessa on niin kuin nuorisomaajoukkuepolulla, mikäli he valitsee vaan sitten niin kuin futsaalin jossain kohtaa. Että me halutaan myös se pitää niin kuin myös sinne
mun mielestä sinne 18-vuotiaaseen, jolloin myös oot jo aikuinen, jolloin sinä pystyt tekemään päätöksiä. Mä en halua, niin kuin, että mä en tee sitä sen pelaajan puolesta tai äiti tai isä, vaan se pelaaja itse tekee sen päätöksen, että valita sitten jalkapallo tai futsaali. Ja ehkä se on niin kuin meillä seurassa ehkä se, kaikki siitä ei tykkää. Futarikoutsit on sitten taas pelkästään futaria ja ei saa futsalipelat ja niin poispäin. Et niitäkin valitettavasti löytyy meidänkin seurasta, mutta ei tyttöpuolella niin isosti kylläkään. Mutta sitten meillä on vetovoimaa tietenkin nyt ja toivottavasti lisääntyy vaan vetovoima nyt, kun saavutettiin näin hieno juttu ja sitten semmoinen niin kuin katukuva, brändi, se mun mielestä on yksi sellainen, mikä meidän tarvitsee niin kuin saada kiinni siitä, mikä me ollaan nyt pystytty niin kuin rakentamaan vähän jo. Mun mielestä se on niin kuin yksi semmoinen iso juttu ja tietenkin nuo ottelutapahtumat, ne on mielekkäin myös lapsille ja nuorille ja nyt kun siellä on niin kuin noita ihan pikkutenavia, pikkutyttöjä siellä, niin kyllähän ne niin kuin on niin kuin huikeita, että ne on siellä, niin sitä kautta se tulee tavallaan, että kun mennäänkin yhtäkkiä taas 5 vuotta eteenpäin, niin ne on todennäköisesti voi pelata siellä 15 tytöissä esimerkiksi futsaalin lopputurnauksessa tai taistellaan ainakin siitä paikasta. Et kyllähän meillä niinku se kova tavoite on, että me pystyttäisiin säilyttämään se 15 ja tulevaisuudessa 17 tytöt ja toivottavasti se saadaan nyt tai on ainakin nyt on niinku ottelu- ja sarjalista on tehty ja sitten tietenkin U19 tytöt, mikä on sitten ollut se meidän niinku, tällä hetkellä se meidän niinku iso farmi tavallaan siinä mielessä, mutta nyt toi meidän niin sanottuna naisten kakkosjoukkue, nyt saatiin kammettua se naisten kakkossarjaan ja nyt me saadaan sieltä niin sanottuna oikeita pelejä, eli ihan normaalia ajalla ja niin poispäin, niin pystytään opettamaan myös nuoria pelaajia pelaamaan oikeita pelejä, niin se on mun mielestä niin kuin se, että on niitä paikkoja ja sen mä niin kuin haluan sanoa niin kuin vielä niin kuin nuorille pelaajille kaikille, että se että tavallaan, että se ei välttämättä ole aina se, että sä pääset heti naisten liigaa pelaamaan, vaan sun pitää tehdä hirveästi duunia siihen ja sun pitää myös uhrata itsesi. Esimerkiksi Anni Laiho on hyvä esimerkki siitä, että se on ollut paljon peleissä mukaan, se on istunut penkillä, se ei ole päässyt minuuttiikaan pelaamaan, se on ollut mukana, se on treenannut, se on tehnyt tosi kovaa töitä, se on välillä ollut raivoa täynnä ja muuta ja niin poispäin, kun se haluaa sitä enemmän. Mutta se, mitä se tekee, ja nyt kun sä oot penkillä mukana ja se tilaisuus tuli ja miten se käytti se, niin se on niin kuin vau. Et se on niin kuin mun mielestä niin kuin nuoret pelaajat, että tänä päivänä meillä ei ole mihinkään edelleenkään kiire, että et saa valmis edes 20-vuotiaana vielä välttämättä liigaa pelaamaan, mutta tai 25-vuotiaanakaan, mutta 28-vuotiaana tai 24-vuotiaana sä voit olla. Mutta silloin sun pitää tehdä määrätietoisesti töitä siihen ja uhrata itsestään ja tehdä määrätietoisesti niin kuin treenata ja halua sitä, niin se varmasti se palkinto tulee. Joo, pitää varmasti paikkansa ja teillä just esimerkiksi Ellalla on ollut varmasti hyvä näköpaikka tähän, kun niitä nuoria tuodaan joukkueeseen ja joukkue kehittyy sitä myötä ja niin kuin nimenomaan nyt ollaan täällä pisteessä. Pääset Ella nyt kehumaan erästä oikeastaan, voisi sanoa varmaan teidän avainpelaajaa, niin kuin nostittekin tuossa esiin, eli Eveliina Koskelaa. Kertokaa vähän lisää Eveliina Koskelasta, teidän oikeastaan uskomattomasta avainpelaajasta. Hän on pelannut viimeiset ainakin 2 kautta, ellei 3 kautta oikeastaan kaikki pelit teillä erittäin hyvin ja niin kuin koko ajan nousujohteisesti. Ja hän on varmasti niistä torjunnoista tuttu, mutta minkälainen tyyppi Eveliina on ylipäätään ja miksi ja miten Eveliina on siis noussut tämän tasoiseksi maalivahdiksi? Oikeastaan aika tuntemattomista lähtökohdista, sanotaan vaikka näin. Eve on siis aivan huipputyyppi ja siis todella sydämellinen ja sanotaanko, että jos joku nelosdivarin säbäjoukkue pyytää hän pelaamaan jonnekin matsiin, niin hänhän on muuten lähdössä. Että se on kyllä semmoinen, että se on aina mukana, se on aina treeneissä ja sitten se on kyllä niin kuin, tekee ihan hirmuisesti töitä ja ottaa kyllä niitä osumia ja on niin kuin kyllä semmoinen täysin raifulainen tyyppi ja on kyllä siis aivan mahtavaa, että semmoinen tyyppi on siellä sun takana, että ei tarvitse kyllä yhtään jännittää että voi melkein päästä sinne pari vetoa, ettei Eve vaan kyllästy.
Mutta se on hauska, että siis Evellähän on säpätausta. Ja mä luulen, että esimerkiksi reaktitorjunnoissa siitä on ollut varmastikin tosi isosti hyötyä. Ja se, miten paljon Eve on mennyt tässä viimeisten vuosien aikana eteenpäin, niin se on kyllä ihan huikeeta. Ja myöskin semmoinen Even henkinen vahvuus, että jos yksi maali menee, niin se ei ole automaattisesti tarkoita sitä, että seuraava menee, vaan sellainen, että pystyy jotenkin pitämään sen pään kylmänä, oli sitten kyse niin kuin minkälaisesta paikasta tahansa. Pelkkää hyvä sanottava. Haluatko Kalle jatkaa? Mutta väliin pitää sanoa, että nyt ainakin tämä säpätausta selventää hyvin paljon itselle niin kuin joitain asioita, miksi torjuntatyyli on tietynlainen ja esimerkiksi sijoittuminen joissain tilanteissa, niin aika hauska hyvä lisätieto itselle ainakin nyt sitten niin kuin pystyy ymmärtämään esimerkiksi joitain asioita hänen pelaamisestaan paljon paremmin tällä hetkellä. Kyllä, ja niin kuin maalivahdit on oma eläinkunta, sanotaan näin, niin kuin, ja on niin kuin, ja Eve sopii siihen niin kuin nenäpäähän, ja se on niin kuin erittäin hellyttävä jopa jos voi näin sanoa, että se on niin kuin, siitä ei voi olla pitämättä, että se on niin kuin, sit saat katsoa kyllä peiliin, että se on niin kuin, se on ihan huikea persona, huikea tyyppi, ja just niin kuin salibändi itselläkin on ollut niin kuin jääkiekko-salibändi taustaa itselläkin ja niin poispäin, ja mä miellän just nimenomaan ton, että se on niin kuin semmoinen freestyle oli jossain kohtaa nyt silloin tullut futsalia myös mukaan sinne paljon, mutta mennään 2 kautta taaksepäin, niin se oli semmoinen freestyleri tietyllä tavalla niin kuin omalla torjuntatyylillä ja elää niin sanottuna siinä hetkessä. Ja tässä on niin kuin ollut niin kuin varmaan niin kuin Veskulla se isoin tavallaan opettamisen vaihe niin kuin ollut siinä, että se pääsee pikkasen siitä freestylerista pois, mutta sitten tavallaan kumminkin se freestylerin pitäminen siellä on kumminkin se Even vahvuus, että ja se on myös niin kuin äärestä nopeat kädet, nopeat jalat, se on pystyssä yhtäkkiä ja se on alhaalla, se on ylhäällä ja niin poispäin, että vaikka niin kuin, ja se on jalkapallossakin meidän maalivahti, että vaikka niin kuin ajattelee, että se on vähän isompi se maali, niin se on aika huikea sielläkin, ja sillä on hyvä peliluku silmä, se pystyy katsoa paljon niin kuin asioita. Sitten se on kumminkin sellainen, että se saa nuo pelaajat kanssa niinku paremmiksi siellä edessä. Sitten tänä vuonna niin mennyt ihan huikeasti, niin ihan poskettoman paljon niin eteenpäin. Et jos ajattelee ihan pelirakentamisen vaiheissa ja peliavaamisissa ja muissa, niin meillä on hirmuisen vähän ollut esimerkiksi niin kuin pelin avaamisen kuvioita loppujen lopuksi. Mutta nyt niin kuin tänä vuonna enemmän ehkä niihin keskitytty myös vähän ja tuotu mukaan, varsinkin näihin playoffeihin, niin kuin haluttiin harjoitellakin niitä asioita ja muita niin Eve mukautuu myös niihin ja pystyy ottamaan uusia asioita tosi kivasti mukaan. Ja on kyllä tuonne maajoukkuekin rinkeleihin sanotaan näin, että pisti varmaan semmoisen ruljanssi sinne, että joutuu ainakin miettimään. Joo, näyttöjä on annettu, voi sanoa ainakin näin. Ja Vesku on Vesa Suominen, Raifun maalivahtivalmentaja. Onnittelut sinnekin tästä ainakin maalivahdin kehityksestä ja ehkä vähän kultamitalistakin. Kyllä. Mitä jos otetaan lyhyesti se, että kun Raifu voitti mestaruuden, niin mikä oli suurin syy sille, että Raifu tällä kaudella voitti mestaruuden? Mitä sanoo ensin Kalle? Kyllä mä sanoin, että se tahto ja toi halu ja isolla jillä joukkue ja perhe ja kaikki niin kuin tavallaan tässä niin kuin, se on niin kuin vaan ehkä se isolla jillä joukkue ja tahto ja se, että haluttiin mennä eteenpäin ja tehty niin kuin vuosia tavallaan niin kuin duunia siihen, että vähän menestyttäisiin ja vähän saataisiin sitä gloriaakin ehkä ja muuta, että kyllä iso juttu ehkä se joukkue on se kokonaisuus siinä ja se miten nämä on niin kuin yhdessä, niin voi hyvänen aika sentään, että tämä on niin kuin aika kiva tälle valmentajana seurata ja tietää, että kaput pistää, Ella voi pistää mulle viestiä, että hei, että voidaanko me järjestää tällaista ja tällaista, niin mä olen totta kai, että ei muuta kuin menokset. Nämä on niin paljon yhdessä kumminkin tuolla niin kuin kentän ulkopuolella ja muuta, ja se on niin kuin mun mielestä hieno juttu, ja ehdottomasti vaalin sitä lisää, että mikäli saa jatkaa valmentajana, minä tiedän, tässä on niin kuin, vaikka mitä vielä.
Mutta iso lajilla, iso Joo. joukko. Mitäs Ella? Joo, kyllä siis voin vain yhtyä tuohon, että kyllä me ollaan siis tosi tiivis joukkue ja mun mielestä ehkä semmoinen kiteyttää sitä tosi hyvin, mitä toi Frontin Emma sanoi meidän tuossa kultajuhlissa, että hän on kuitenkin tullut tähän joukkueeseen tavallaan aika ulkopuolisena, että hän tulee tuolta ihan pohjoisesta tänne meidän turkulaisten raisalaisten joukkoon, ketkä suurin osa porukasta on pelannut vuosia yhdessä, niin hän sanoi, että hänen mielestä on ihana pelata tuolla kentällä, kun hänellä on aidosti sellainen fiilis, että kaikki oikeasti toivoo, että hän onnistuu, ja kaikki ajattelee sitä joukkueen yhteistä hyvää sen oman edun edelle. Et se oli kyllä semmoinen, mikä niinku oikeasti pisti melkein herkistymään, että se kiteyttää mielestäni kivasti. Joo, toi on mielenkiintoinen just, että teille nyt taisi ollakin, Emma, semmoinen aika selkeä ulkopuolelta uusi lisäys, joka ei niin kuin muut lisäykset yleensä ollut siitä jostain lähialueelta tai omista junnuista, ja nyt saitte ensimmäisen aivan ulkopuolisen ja sopeutui ilmeisesti aika hyvin sitten joukkoon, näin mä ainakin siltä vaikuttaa. Jos mennään ehkä sitten siihen teidän niin kuin harjoitteluarkeen ja siihen, että esimerkiksi minkälaista se niin kuin on, jos Ella voit kuvailla vähän teidän, niin kuin sun henkilökohtaista harjoitteluarkea, ja sitten Kalle voi kuvailla nopeasti silleen niin kuin joukkueen vaikka sit siitä, mutta eikä ehkä Ella sun niin kuin näkökulma, että minkälaista on sun henkilökohtainen harjoitteluarki? No kyllä arki noudattaa aika semmoista tylsää samanlaista kaavaa, että ensin töissä ja sitten treeneihin ja sitten nukkumaan ja sitten aamulla taas töihin, treeneihin ja nukkumaan. Että kyllä se tavallinen arki on siis kiva, mutta aika lailla tylsää. No siis 3 treenit meillä on käytännössä viikossa ja sitten fysiikkatreeni siihen päälle, niin ei siinä tarvitse silleen miettiä kauheasti, että mitä vapaa-ajalla tekee. Joo, kyllä juurikin näin. Ja sitten siinä on ne kaksi arki-iltaa menee sitten vielä vähän pidempään, kun sitten käytetään vähän videoilla läpi ja muuta. Et kyllähän se on niinku puoli työtä tietyllä tavalla, että mihin nämä pelaajat niinku sitoutuu ja on niinku valtavan hienosti mukana. Ja tämä sitoutuminen, mikä niinku on niinku kaikilla pelaajilla, niin on niinku timanttia. Et ei voi olla tyytyväinen tälleen coachina niin vaikka tietenkin aina haluaa myös parempaa ja enemmän vielä sitoutunusta ja muuta ja välillä kiukuttelenkin ja niin poispäin. Mutta kyllä se on niin kuin silti, en mä tiedä miten muissa liigajoukkueissa, mutta niin kyllä mä oon äärimmäisen tyytyväinen siihen, mitä nämä sitoutuu ja tulee siihen. Ja no tosiaan 2 kertaa viikossa on kumminkin sitten käydään videot läpi. Ollaan kyllä vähän lyhennetty sitä, että ja se on ollut pelaajien toive, mä en ymmärrä ollenkaan, mutta kun mä oon tämmöinen hiljainen poika muutenkin, että ja paljon hirveästi puhuu yleensä, niin voitte kuvitella sitten, kun innostutaan vähän videoikin vielä kattelee, niin toki niissä on ollut hirveästi hyötyä, välillä on jopa ollut välillä haittaakin, mutta isommin ehkä hyötyjä mä näkisin siinä. Ja sitten tänä vuonna tosiaan otettiin toi fysiikkaohjelma sitten vielä pelaajille, niin se on ehkä ollut semmoinen, että ehkä oma arki menee niin kuin totta kai, että mä oon kiitollisessa asemassa siinä, että mä saan tehdä tässä seurassa niin kuin tätä myös, ja se on nykypäivänä myös mun työnkuvaan kuuluu liigajoukkueen valmentaminen, niin mulla on pikkasen enemmän aikaa kuin muilla valmentajilla, niin mä pystyn tekemään nykypäivänä. Mun tarvitsee öisin enää tehdä niin välttämättä niin kuin liigajoukkueen tai naisten joukkueen tai naisten eteen mitään, että mä saan jopa tehdä toimistossa arkipäivänä vaikka klipit valmiiksi ja niin poispäin, että se ei niin kuin ole enää sitä, niin se on ollut ehkä niin kuin omaan arkeen niin kuin isoin juttu, että seura tukee sitten niin kuin tässä asiassa meitä, mikä vaikuttaa myös varmasti myös taloudellisesti joukkueen niin kuin olemassaoloonkin. Toki arki on raskaampi kokonaisvaltaisesti, jos ajattelee, niin kyllähän niin kuin aika tarkkaan viikkotunnista menee noin 50% menee niin kuin naisten joukkueelle sitten niin kuin tuossa liigakauden aikana, välillä jopa vähän enemmänkin. Ja viikonloppureissut ja muut, niin se on noin 8-14 tuntia per reissu. Että kyllähän siinä matkustetaan ja mennään ja ollaan yhdessä. Ja kyllä mä oon nauttinut aina niiden kanssa olla ja aika kivoja tyyppejä. Että mikäs niiden kanssa on matkustella.
sitten me mietitään maalailla jo vähän ensi vuotta. Kalle voi vastata ensin. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita asetat ensi kaudelle? Ehkä olla parempi valmentaja, tiedäks niin kuin pelaajille. Ehkä oppii niin kuin siitä ja tästä vuodesta tavallaan niin kuin olla ehkä tietyllä tavalla ehkä ei liian lähellä, mutta lähellä niin kuin niitä, että niillä olisi vielä parempi olla tavallaan myös ja olla niin kuin niissä huonoissakin hetkissä tavallaan uskaltaisi että kun mä en haluaisi olla ainakaan kauhean niin kuin pelottava tai ilkeä tai mitä muuta, että mä haluaisin olla niin kuin vielä lähempää tavallaan pelaajia, että me pystyttäisiin keskustelemaan niistä asioista, vaikka ne olisi välillä vähän kipeitäkin asioita, niin eikä otettaisi liian henkilökohtaisesti. Niin tämä on ehkä semmoinen isoin mitä haluaisi oppia vielä paremmaksi. Ja ehkä ihan totta kai niin kuin taktinen ja muu tietenkin nyt ollaan päästy eteenpäin ja totta kai niin kuin kokonaisvaltaisesti valmentajana haluaa vielä enemmän, että päästä tuohon niin kuin itse peliin kiinni vielä isommin. Siellä on paljon hienouksia, mistä ei välttämättä ihan kaikki me ei ymmärretä tai minä en ymmärrä, että niitä ehkä haluaisi oppia lisää ja niiden hyödyntäminen ja nähdä ne pelaajien vahvuudet tavallaan vielä isommin ehkä siinä että tavallaan miten me hyödynnettäisiin ehkä vähän viitaten tähän vähän vaihtuvuuteenkin, että pystyttäisikö hyödyntämään tavallaan jonkun muun pelaajan vahvuuksia paremmin vielä jossain tilanteissa. Ehkä tämmöistä. Joo. Hyviä tavoitteita. Ella, sulla on Palloliiton tulospalvelussa 377 maalia Raifun tilastoista, tai miten tämä sanotaan, Raifun peleissä. Ja oikeastaan musta tuntuu, että tilastojen valossa saattoi olla jopa tämä kausi vielä sun parhaimpia, että niin kun sulla nousukehitys jatkuu, joten minkälaisia tavoitteita sä asetat itsellesi ensi kaudelle henkilökohtaisesti? Hyvä kysymys. En ole hirveästi vielä ajatellut oikeastaan ensi kautta, mutta ehkä semmoinen, mikä tuli nyt ensimmäisen mieleen, on semmoinen niin kuin oman pelin monipuolistaminen ja pallottomana liikkuminen, niin siinä mä koen, että tämä voisi olla ainakin yksi semmoinen kehittämiskohde. Hyvä. Hei, nyt mennään hetkeksi Raifusta muualle. Nyt kun me tällä viikolla nauhoitetaan ja toivottavasti saadaan jaksokin ulos, niin samalla viikolla myös Futsal-gaala, missä jaetaan kauden palkintoja. Ja meillä on samalla lailla kuin viime vuonnakin, niin JP on saanut ottaa seuraavista kategorioista nyt sitten vastuun. Ja sanotaan, että JP, kuka oli tämä naisten futsaliigakauden tulokas? Joo, mä tuossa kelasin pari jaksoa taaksepäin ja mähän runkosarjasta jo me palkittiin nämä ja en mä nyt ihan kaikkia kehdannut alkaa vaihtamaan sit sieltä, että pudotuspeleissä nyt ei niin paljon ole tapahtunut kuitenkaan lopulta välttämättä, mutta kauden tulokkaaksi samat ehdokkaat minulla Jennifer Myllykoski, FC Seinäjoki ja Minea Nguyen Mad Max. Ja tulokashan tarkoittaa sitä, että ei ole pelannut naisten futsal-liigapelejä tai maksimissaan jonkun 1-2 niin ennen tätä kautta. Haluaako jompikumpi sanoa kommentteja? Hyvät valinnat, ei kai siihen muuta voi todeta. Olisi varmastikin päätynyt samoihin nimiin. Joo, kyllä toi Maxi Minea varmaan voisi olla yksi. Meitäkin vastaan teki aika komian maalin siitä, semmoisen vähän niin kuin hyppypotkusta siitä. Ja sitten ehkä tuolta niin kuin Seinäjoelta just tämä Mylly Jenniveri vai mikä, niin oli kyllä aika hyvä. Mutta sitten siellä on se FC Sportilta tämä Maisa Sivula. Niin ehkä mä nostan siihen vähän kilpailemaan ehkä siihen kanssa, että se oli Seinäjoelta tai FC Sportilta tavallaan niin kuin ehkä pitkään aikaa paras kausi ja hyvä nousu sieltä kuolon porteilta niin sanottuna ja Maisan tulo tuohon mukaan, niin mun mielestä se loi niin todella paljon uhkaa sinne ja olisi voinut paremminkin kausi mennä. Joo, katsotaan. Tässä on JP:llä myös tämmöinen, sanotaan Rising Stars, eli tämmöinen kauden nousevat kautta nuoret pelaajat, niin tehnyt tämmöisen viisikon. Katsotaan, ketä sieltä löytyy, ja voit antaa pikku perustelut aina näiden pelaajien perään myös. Mennäänkö siihen viisikkoon vai vielä kauden nuoreen pelaajaan? Mennään se viisikko siinä ensin. Niin No niin, mennään viisikko ensin. Ja täältähän löytyy Maisa Sivula täältä viisikosta pivot-pelaajan paikalta.
En laittanut häntä vuoden tulokkaaksi, koska mun mielestä oli pelannut viime kaudella jo liigapelejä sen verran, että ei saata enää olla välttämättä kelpoinen tulokkaaksi. Mutta kyllä hyvä kausi häneltä myöskin, erittäin nuori pelaaja, 17-vuotias. Ja tosi lupaava semmoinen vahva pivot-pelaaja, että sieltä Ellakin saa ehkä vähän haastetta jossain vaiheessa. Lisää tähän viisikkoon, niin mennään nyt sieltä yläorrelta alaspäin, niin laitureiksi olin valinnut tällaiset kuin Peppi Varonen, 17-vuotias PU62, ensimmäinen liigakausi ja tosi nopea, röyhkeä laituri ja tehnyt jo futsali eteen valintoja muun muassa tämän Mikkelin joukkueen suhteen muuttamisen Joensuun seudulta Ylämyllystä, niin Liperistä, niin isoja valintoja tehnyt jo futsali eteen 17-vuotiaana, hieno lupaava pelaaja. Emmi Höysniemi Mad Maxista, 20-vuotias, vähän niin kuin tuoreempi futsal-pelaaja, mutta niin kuin löi tällä kaudella viimeistään niin kuin oikein kunnolla läpi Mad Maxin kokoonpanossa ja murtautui vähän isommalle peliajalle. Sitten pohjapelaajana eräs näillekin tuttu tässä näin Anni Laiho, 19-vuotias Raifusta, pystyi nousemaan tosi suureen rooliin, vähän ehkä jopa yllättäen tällä kaudella ja piti kyllä niin kuin vähintäänkin niin kuin omansa siinä niin kuin roolinsa, hoiti kyllä tonttinsa hyvin tällä kaudella ja varmasti niin kuin lopulta mestaruuden yksi näitä, ei nyt ehkä avainpelaajia, mutta varsinkin luottopelaajia voi sanoa näin ehkä. Ja sitten maaliin Lili Snek, 18-vuotias EPK:n kakkosmaalivahti voisi sanoa, ja vähän ehkä yllätyksenäkin, että EPK ei käyttänyt häntä tällä kaudella enempää. Tosi lupaava moderni maalivahti sieltä tulossa Suomi futsaliin. Tuleeko peukkua vai alapeukkua näillä JP-valinnoilla sieltä, Kalle? Kyllä peukutetaan ja ihan hyvät valinnat ja nuoria lupaavia kaikki että et mahtuisi jopa meillekin varmaan siihen kiusaamaan Ellaa ja muita. Jos Ellan kommentit. Joo, kyllä täältäkin peukkua. Erityisesti tietysti iso peukku tälle meidän Onnille. Tälleen puolueellisena, mutta kuitenkin. Oikein hyvä, saa olla puolueellinen. Sitten voitaisiin ottaa vielä kauden nuori pelaaja ja kategoria taitaa olla, onko se alle 21-vuotias, eli pitää olla 20-vuotias. JP, anna palaa. Joo, tähän kategoriaan Raifusta löytyisi esimerkiksi 2 erittäin taitavaa nuorten maajoukkuepelaajaa, mutta omasta mielestäni jopa viime kausi oli heillä parempi kausi kuin tämä kausi, ehkä jollain tapaa, jonka takia he eivät saaneet tätä valintaa minulta Stellalle ja Teklalle terveisiä, mutta hyvä kausi tälläkin kaudella, mutta Cecilia Murtonen oli ehkä niin kuin erittäin vakuuttava tällä kaudella. Oli viime kaudellakin, mutta pystyi vielä parantamaan tälle kaudelle ja oli kyllä semmoinen veturi tuossa PUn menestyksessä, että siitä Seskulle tämä valinta. Ollaanko samaa mieltä Raifun puolella? Totta kai kyllä Murtonen on tehnyt varsinkin tässä niin kuin kevätpuolella vielä nosti osakkeja aika paljon ja pystyi haastamaan sieltä aika kovinkin pelureita tuossa IFK-sarjassakin ja niin poispäin. Että totta kai aina vihreä valko on aina se voittaja, mutta niin Tekla mä niin kuin itse haluaisin, niin kuin, jos omia haluaa niin kuin tässä, niin Tekla on mun mielestä kyllä se pelasi tänä vuonna paremmin kuin viime vuonna. Että se oli ehkä semmoinen niin kuin sisäpiiristä siitä, että tavallaan että se taistelutahto ja muu, se ei ole aina niin kuin, ihan niin kuin kauneinta futsaalia, mutta se, miten se luo, niin kuin, ja se luo niin kuin näille muille pelaajille sitä tahtoa ja muita niin siis se on niin kuin, se on ihan huikea niin kuin siinä, ja kun se pistää tossut jalkaan ja astuu sinne viivojen sisään, niin sitten tulee kone. Ja Ella? Joo, siis kyllähän nämä on ne vaikeita kysymyksiä, että totta kai nyt haluaa, että omat junnut voittaisi näitä palkintoja, että siinä mielessä on nyt vähän tyhmäkin sanoa tähän vastausta, mutta siis on kyllä sitä mieltä varmastikin, että Murtonen on tosi hyvä valinta sinne. Tuntuu jotenkin hassulta, että hän on vielä niin nuori, koska hän tuntuu kuitenkin olevan niin vahva ja semmoinen kokenut pelaajakin jollain tavalla myöskin. Tai ainakin niin kuin sellainen itseluottamus löytyy. Ja ehkä just kommentoisin vielä tuohon Tekla-asiaan, niin hän pelasi kyllä aivan huikean tuon playoff-pelit, että sielläkin kyllä isot tehot ja oli kyllä semmoinen oikeasti yksi isoja ratkaisevia pelaajia. Mutta jos katsoo koko kokonaisuutta, niin sitten on ehkä hyvä kausi joka tapauksessa. Joo, ja nämä on tosiaan
yhden ihmisen mielipiteitä, että katsotaan millä tavalla käy sitten gaalassa, että siellä voi olla erilaiset palkinnot, mutta nämä on ne ainoat oikeat, koska nämä analyysit Penttinen tehnyt. Niin. Hei, mutta meillä olisi yksi vielä tämmöinen, eli koko kauden MVP, eli Most Valuable Player, tämä meidän ihan oma, ja mitäs JP, kuka olisi tämän kauden MVP? No, sanotaan näin, että itselle, kun mietin tässä näin, niin ei sit lopulta ehkä jäänyt kuin yksi pelaaja, joka suoritti niin kuin todella tasaisesti, todella vahvasti läpi kauden, pelasi nimenomaan ne kaikki pelit, pystyi nostamaan sitä omaa joukkueen suoritusta jollain ihmeellä vielä paremmaksi tietyllä tapaa, ja aina semmoinen iloinen ilmestys, aina positiivinen, en mä oikein keksi muuta kuin hyviä sanoja, ja tänään häntä onkin kehuttu täällä Eveliina Koskela Raifu, koko kauden MVP. Mä luulen, että sekä Kalle että Ella peukuttaa tätä valintaa. No, on se hölmö, jos mä peukuttaisi tätä valintaa, ja kyllähän se niin kuin, totta kai on että, ja se on ollut, niin kuin tässä jo aikaisemmin juteltu, niin se on myös ollut meidän voittojen kulmakivi, ja se viimeinen lukko siellä pelaajien takana, ja myös sallinut niiden pelaajien tehdä virheisiä edessä, ja pystytty pelaamaan rohkeita peliä, niin kyllähän niin kuin Eve on nyt ollut niin kuin elämänsä pelissä tämä kausi. Loistava valinta. Samaa mieltä, ei perusteluja. No niin, hei tässä on JP-valinnat. Me voitaisiin tehdä semmoinen juttu, että te pääsette nyt tekemään itse pienet valinnat. Kauden viisikko niin, että ette saa valita omasta joukkueesta yhtään pelaajaa. Kalle on niin skautannut kaikki joukkueet, että se pystyy siitä nopeasti sanomaan, Ella saa miettiä hetken aikaa. Eli maalivahti, pohjapelaaja, laidat ja pivot-pelaaja, niin ketäs Kallelle löytyy? No, kyllä mä ottaisin varmaan maaliin Unkuri voisi olla sellainen, jotenkin siinä on jotain hyvää ja toki paljon keskeerästäkin ja niin poispäin, mutta on mun mielestä pelannut Maxien maalilla tänäkin vuonna hyvin. Siinä voisi olla Mikkolakin, mutta kyllä mä melkein tässä kohtaa laittaisin ton niin joo, Unkuri olisi siinä ehkä ja pohjalle mun mielestä etenkin nyt niin kuin siirron jälkeen niin Saana Laine on mun mielestä pelannut todella hyvän, toki kanssa pääsi tohon niin hyvän joukkueen kanssa, niin myös hänestäkin tuli myös parempi ja niin poispäin. Et ehkä siinä voisin pistää tämmöisen nuoren niin ehkä kuullaan jossain vaiheessa lisää siinä, että voisin jopa semmoisen valinnan sinne laittaa, mutta sitten kyllä Matilla Herranen sitten on niinku laitureiden laituri ja Hanna Halonen toinen ja Sandra Lindin ottaisin kärkeen, että pohjiin voisi löytyä muitakin kyllä, mutta nuoruutta sinne lisää. Mä tykkään nuorista kivoista pelaajista ja haluan niitä auttaa, niin mä ottaisin Saana Laineen sinne. Okei. Mites Ella, ootko ehtinyt miettiä tässä lyhyessä ajassa, niin löytyykö samoja pelaajia vai eri pelaajia? No vähän niin kuin harmittavankin samoja pelaajia, että tulee vähän niin kuin ehkä tylsä vastaus. Tässä just mietin, että olisiko tänne jotain Ville-kortteja, mutta ehkä mä nyt kuitenkin menen näillä vähän, mitä mä oon tässä nyt miettinyt. Ottaisin myöskin Unkurin maaliin. Tykkään pelit, tai tosi vahva maali maalissa ja tykkään myöskin tyypistä, niin olisi kiva pelata hänen kanssa samassa joukkueessa. Ja pohjapelaajaksi, tämä oli aika vaikea. Päätyisin kuitenkin valitsemaan tuon Peun Drotsin. Hänen kanssaan on kiva vääntää, mutta myöskin tosi ärsyttävä vääntä, niin ei myöskään tarvitsisi pelata häntä vastaan tavallaan, jos hän olisi meidän omassa joukkueessa. Ja laidolle tuli mieleen kyllä myöskin samat pelaajat, mitä Kalle mainitsi, mutta ehkä sitten ottaisin sinne Herrasen ja Murtosen. Ja sitten pivotiksi Sandra Lindin. Oikein hyviä valintoja kaikki. Saa nähdä, kuinka hyvin nämä osuu tai jotkut muut osuu sitten Futsal-gaalassa palkittavien viisikkoon. Vielä ennen kuin lopetellaan, niin meillähän on ollut tämä koko kauden nämä veikkaukset siitä, että JP ja minä, että miten menee. Ja mä en ole ihan varma, mikä se tilanne, jos sovitaan, että se on suunnilleen tasan. Ja sähän veikkasit
IFK-voittoon 3-2. Ja tietäjät tietää, niin mulla oli Raifu 5, eli Raifulle 3-2. Siitä tietysti mulle, en tiedä kuinka monta pistettä tulee, mutta toisaalta sä voitit sen, että sä tiesit PUn bronssille, mä pistin Mad Maxin bronssille, niin miten tämä nyt sitten meni? Kyllä se sulle on kultaa ja mulle pronssia aika selkeästi niin kuin näiden veikkausten mukaan. Se kuulostaa ihan hyvältä, että ei ollut taas veto-sovittu, mutta voitinko mä viime vuonnakin? Taisit voittaa. No niin, eli mäkin saan yhden kultamitalin sitten kaulaan niin kauden päätteeksi. Mutta hei, ensinnäkin kiitoksia Kalle ja kiitos Ella. Meillä tuli pitkä jakso, oli paljon asiaa, mutta oli kiva, että jaksoitte ja pystytte olemaan näin pitkään tässä molemmille. Kiitos. Ja Kiitos. hei, muistuttelen vielä siitä kaikkia meidän kuuntelijoita, että muistatte antaa palautetta meille sähköpostiosoitteeseen jalkapohjakosketus@gmail.com, Instasta meidät löydät Pohjakosketus-podcastina ja YouTubesta myös Pohjakosketuksena. Ja seuraakaa ja tykätkää meidän sometilejä, niin saada sitä kautta sitten levitettyä futsalin sanomaa entistä laajemmalle ja varsinkin naisfutsalin sanomaa. Ja JP, onko sulla jotain sanottavaa vielä tässä? Joo, innolla jäädään kesälomille ja odottelemaan ensi kautta. Ja ensi kaudella meillä on myös uusi liigaseura Palokan Riento mukana naisten futsal liigassa, että nähdään minkälaista sieltä sitten saapuu kehiin. Otteluohjelmia varmaan tässä juuri parhaillaan väsätään siellä ja katsotaan sitten, päästään sitä ennakoimaan sitten jatkossa ja kesällä katsotaan mitä sitten tehdään. Hyvää futsal-kesää kaikille ja kivaa futsal-gaalaa. Ja kiitos paljon vielä Ellalle ja Kallelle mukana olosta. Joo, ja toivottavasti teillä kaikilla on futsal-asiat kunnossa. Se on nimittäin moro moro. Moro!